Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tänne meidän digiseminaariin, jota järjestää Sokra-koordinaatiohanke. Nyt on hyvä ajankohta ehkä tälle meidän aiheelle, kun ollaan tässä tipattoman tammikuun keskellä suurin piirtein ja kuntosalit on täynnä ihmisiä ja voidaan tänään miettiä sitä, että mikä merkitys erilaisilla digiratkaisuilla on siinä, että jaksetaan pitää tuota hyvinvointia ja terveyttä paremmin yllä ja osallisuutta unohtamatta. Minun nimi on Ville Grönberg, mä toimin kehittämispäällikkönä THL:ssä ja asiantuntijana Sokra-koordinaatiohankkeessa ja tänään juonan tätä tilaisuutta yhdessä Sokran viestinnän asiantuntijan ja vastaavan viestintävastaavan Salla Valtarin kanssa. Kiitos Ville. Mä kerron lyhyesti vähän käytännön asioita. Me kannustetaan tosiaan kaikkia twiittaamaan ja voitte käyttää hashtagia digi, hyte ja digiosallisuus, toki itse soveltaen. Kaikkien näiden esiintyjien Twitter-tunnukset löytyy tuolta tapahtuman verkkosivulta, jonka te löydätte THL:n tapahtumakalenterista tai sitten THL:n Facebook-sivun kautta. Myös Sokran sometilien kautta löytyy. Huomioikaa, että tämä tilaisuus videoidaan, striimataan ja videotallenne on katsottavissa 2 viikkoa tilaisuuden jälkeen. Ja jos otatte puheenvuoroja, niin puhukaa aina mikrofonin, että se kuuluu tuonne videostriimin päähän myös. Ja videolinkki löytyy tapahtuman verkkosivulta, jos haluatte vinkata vaikka muualla oleville kollegoille. Pidetään kahvitauko kello 13.30, puolen tunnin kahvitauko ja jatketaan kello 14 ja tilaisuus päättyy kello 15.15, jonka jälkeen me toivotaan, että jäätte vielä kahvittelemaan ja verkostoitumaan. Hyvä, kiitos Salla näistä käytännön asioista, mutta mennään sitten suoraan seuraavaan osioon ja tilaisuuden avaussanoihin, jotka meille tulee kertomaan THL-pääjohtaja Markku Tervahauta. Ole hyvä Markku. No niin, hyvää päivää kaikille ja tervetuloa tänne THL ja myöskin sinne lankojen päähän. Toivottavasti sieltä moni myöskin malttaa sitten hieman etänä seurata tätä teemaltaan hyvin mielenkiintoista ja mukavan oloista tilaisuutta. Mä vähän tässä omiani ajattelin tällä kertaa puhella tässä avaussanoissa vähän niin kuin siltä kannalta, että kun meillähän niin kuin aika lailla alkaa olla jo sitä applikaatio- ja tuotevalikoimaa, jotka liittyy digitaaliseen hyvinvoinnin ylläpitoon niin edelleen. Mutta että mikä on se, joka oikeasti sitten saa meidät sitoutumaan jonkun tietyn softan tai applikaation ja ennen kaikkea käyttäytymisen niin kuin muuttumiseen arjessa jatkuvaksi toiminnaksi, niin se on aika paljon sukua varmaan sen tyyppiselle ajattelulle, mikä niin kuin ylipäätään meidän niin kuin arjessa on sellaista, mihinkä me halutaan sitoutua. Ja mä tässä niin kuin mietin, että mitkä on niin kuin vaikka kännykäs sellaisia applikaatioita, joita mä nyt käytän niin kuin jatkuvasti. Niitähän on kymmeniä tuhansia. Mulle niin kuin tuli sieltä mieleen, että no okei, kalenteri, herätyskello, sitten erilaiset tietysti uutiset, yhteydenpito kavereiden läheisten kanssa. Nämä on niin kuin ihan jatkuvassa käytössä. Mutta sitten jos niin kuin rupeaa miettimään, että onko mulla sitten jotain sellaisia, jotka niin kuin saisi mut lenkille tai jolloin mä seuraisin vaikka omaa ruokavaliota tai alkoholin käyttöä, niin en mä kyllä niin kuin sellaisia käytä. Sitten niin kuin tätä niin sanottua härpäkepuolta, niin mulla on kyllä monenlaisia laitteita ranteeseen ja rintamonitoria, anturia sydämen sykkeeseen ja sitten on jotain hengitystaajuusmittaria ja mitä kaikkea, mutta ei mulla nytkään niistä ole yksikään mukana kyllä. Et se, niin kuin se teknologian kokeileminen ja jotenkin, niin kuin, että onko tämä niin kuin kiva ja tämä voisi olla hyvä, niin useimmissa käy vähän silleen, että okei, joo, tämä on ihan jees, mutta ei sitten kuitenkaan tullut sellainen tuki,
ja semmoinen niin kuin henkinen kainalosauva, joka olisi jäänyt sitten niin kuin pysyvästi arkeen. Mutta sitten taas niin kuin, ehkä kääntöpuoli on se, että haetaanko me pikkusen liian niin kuin spesifisti näitä asioita, koska kyllä mä sitten käytän mobiililaitteita ja digitaalista maailmaa kulttuurielämysten hyödyntämiseen. Mä kuuntelen musiikkia, mä katson leffoja, mä luen kirjoja. Ne on kaikki nykyään niin kuin digitaalisessa muodossa. Ja mulle ne on, niin kuin, mä voisin sanoa, että ne on niin kuin hyvinvointiapplikaatioita. No okei, tää on niin kuin yksi puoli. Et kuinka me saadaan niin kuin ensinnäkin markkinoitua ja mikä on se juju, joka saa meidät sitten niin kuin, käyttämään niitä digitaalisia väyliä ja välineitä ja miltä tavalla ne niin kuin meidän käyttäytymisen muutoksia ja niiden ylläpitoa sitten tukee. Se on yksi näkökulma. No, sitten toinen juttu, jota mä vähän mietin, tämäkin on nyt se, mä sanon sen varmuudeksi, että tämä on niin kuin omaa ajattelua, tähän ei ole niin kuin mitään niin kuin vankkaa pohjaa esimerkiksi THL:n kannalta vielä varsinaisesti olemassa, koska me ei olla tässä kansallisen toiminta-arkkitehtuurin näkökulmassa niin kuin yksin liikkeellä. Mutta THL, joka on hyvin monipuolinen tutkimus- ja kehittämislaitos, niin on myöskin vahvoja tehtäviä, jotka liittyy, voisi käyttää tämmöistä sanaa, vähän niin kuin luokituslaitosmaiseen rooliin. Eli meillä on valta ja vastuu määritellä tiettyjä niin kuin tieto, tai voisi käyttää sanaa muuttuja, niin tiettyjen tietojen niin kuin yhdenmukaisuuteen ja niiden määrittelyyn kansallisella tasolla. Ja nyt jos te katsotte, täällä on tätä pilveä näistä kaikista sanoista, niin esimerkiksi tuo Oma Kanta, joka on taitaa olla Suomen kolmanneksi arvostetuin verkkobrändi kansalaisten mielestä, niin sehän on syntynyt vahingossa. Eihän tätä tarkoitettu tätä Kanta-arkistoa alun perin kansalaisten käyttöön. Senhän oli tarkoitus hoitaa se homma, jossa erilaisista potilaskertomusjärjestelmistä lähetettiin tiedot niin kuin yhteen purkkiin ja lopetettiin sen pohtiminen, että tehdään kaikkien eri applikaatioiden ja softien välille niin kuin niiden suoraa liikennettä varten niin kuin yhteydet. Et okei, meillä on tämmöinen yksi risteyskohta, johon ne kaikki tiedot kootaan. Ei toki kaikki, mutta että määritellyt, jota sitten THL on mukana niin kuin rakentamassa, että mitä siellä on. Ja tänä päivänä sitten ihmiset sieltä hyvin mieluusti omia terveystietojaan, reseptitietojaan, laboratoriotutkimustuloksiaan katsoo ja seuraa. Ja siitä tykätään. Vaikkei se nyt visuaalisesti mikään niin kuin kauhean koukuttava ja komea ole, mutta se sisältö. Ja eli synty vahingossa. Samalla tavalla niin tekstiviesti oikeastaan niin kuin syntyi vahingossa, niin kuin te ehkä tiedätte. Ja tänä päivänä tekstaria ei kauheasti käytetä, että se on muuttunut näiksi meseiksi ja WhatsAppiksi ja niin edelleen, mutta se idea on siinä niin kuin sama. Ja sekin tavallaan niin kuin kansalaiset ja ihmiset löysivät, että se olikin niin kuin kätevä ja arjessa elämää tukeva. Ja nythän sinne Oma Kannan sisälle on sit pikkuhiljaa tulossa lisää niitä määriteltyjä tietopohjia enemmän tästä sosiaalisen elämän puolelta ja sosiaalipalveluiden näkökulmasta. Terveydenhuollon tiedot siellä on jo ollut ja lähivuosien aikana sitten tulee niin kuin pakolliseksi myös sosiaalipalveluiden tuottajien niin rakentamat järjestelmänsä Kanta yhteen sopiviksi. Ja sinne on kylkeen sitten tullut myöskin tämmöinen omaolopalvelu, joka on niin kuin tässä kohtaa mielenkiintoinen. Kuinka moni teistä niin kuin tuntee tämän omaolon jollain tavalla? Ehkä kolmannes. Viime eduskuntakaudella oli semmoinen ODA-hanke, jossa valtiovalta pisti muistaakseni 14 miljoonaa euroa kahden asian kehittämiseen. Toinen oli virtuaalisairaala, joka on nykyään brändinimeltään Terveyskylä. Ja toinen on sitten tämä Omaolo.
niin sanotun ODA-hankkeen seurauksena syntynyt. Ja tässähän on ideana, että siellä olisi tällaisia oirearviointi ynnä muita kyselypohjaisia tai itsearviointipohjaisia applikaatioita. Ja siellä voi sitten, tällä hetkellä niitä ei vielä kauhean paljon siellä ole niitä sisältöjä, mutta ne on niin kuin sen tyyppisiä, että siellä voi vaikka arvuuttaa sillä tekoälyllä, että onko mulla kenties nyt nämä oireet sellaisia, että tässä voisi olla virtsatietulehdus, tai miten mun pitäisi suhtautua tähän tämän ylähengitystieoireen kannalta nyt sitten siihen, että täytyykö hakeutua ammattilaisen pakeille. Tai sitten se voi olla jotain tällaista laajemmin esimerkiksi niin kuin arjen ja sosiaalisen elämän tilanteen arviointia maailmassa, jossa niin kuin senkin tyyppiselle on aika paljon ehkä tarvetta ja tilausta, kun me mietitään, että kuinka paljon meillä on tällä hetkellä vaikkapa nuorten aikuisten mielenterveyteen liittyvää oireilua ja ylikuormitusta ja väsymistä ja unihäiriöitä ja niin edelleen. Ja täällä oma olossa sitten voi sen mukaan, mitä se kotikunta on niin kuin sinne rakentanut, niin tämän tyyppisiä niin kuin tehdä. Mutta se on samalla, voisi käyttää, että se on tämmöinen niin kuin alustatalouden mahdollisuus. Eli nyt, kun täälläkin on varmaan mukana monenlaisia näitä digitaalisten hyvinvointivälineiden ja applikaatioiden hyödyntäjiä ja kehittäjiä, niin nythän se on vähän näin, että pitää niin kuin erikseen käydä niin kuin Oulu, Tampere, Turku, Jyväskylä, Kuopio, Helsinki, Vantaa niin kuin ikään kuin myymässä, että hei, meillä olisi tällainen näin. Ja että voisiko niin kuin julkinen toimija lähteä mukaan niin kuin tämän käyttöön. No, niissä on kaikissa vähän erilaiset tietosisällöt ja niin edelleen. Ja sitten jos se otetaan käyttöön jollain paikkakunnalla, niin sitten se ei todennäköisesti ole se sama tuote käytössä jollain toisella paikkakunnalla. Ja tässä sitten astuu niin kuin tavallaan se THL-näkemys, että se ei ole hyvä, että jos meillä niin kuin kansallisen hyvinvoinnin ja terveyden seurannan näkökulmasta ja sen edistämisen näkökulmasta on kaikkialla ihan eri mitalliset mittarit ja vehkeet. Me tarvitaan se perustieto sieltä, perustietosisältö niin kuin samanmuotoisena. Ja silloin, jos tästä päästään sopimukseen, niin silloin siellä voi olla sitten myöskin niin kuin markkinoita vaikka millekään kehittäjille. Kunhan se perustietosisältö niissä on sama. Tämä on sama ajatus, mikä on tuolla Omakannassa, että olipa se nyt Effika tai joku muu potilastietojärjestelmä, niin sen pitää tuottaa ne tietyt tiedot samanmuotoisina, että ne on vertailukelpoisia. Niin tänne Omaoloon kannattaisi kehittää kanssa tietyt perustietomäärittelyt, että jos sä kehität applikaation ja haluat sen tuonne Omaoloon, niin siinä pitää löytyä ainakin nämä muuttujat ja tietosisällöt niin kuin määritellyssä kansallisessa muodossa. Ja silloin me päästäisiin niin kuin pikkuhiljaa siihen, että se kansallinen alusta, joka on niin kuin saitti, niin se tarjoaa kansalaisille sieltä samasta lokerosta sen tiedon hyödyntämisen ihan riippumatta siitä, että missä asuu. Ja meille talona ja tutkijoina se antaisi niin kuin hienoa materiaalia pitää yllä sitä meidän perustehtävää, joka on suomalaisten hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja sen taso. Ja mä nyt lopettelen tähän tämän mun alustuksen, mutta mä halusin teille niin kuin kertoa sen, että näiden sovellusten ja niiden niin kuin sisällöllisen kehittämisen tueksi valtiovallan pitäisi vaivautua miettimään niin kuin näitä isoja pelimerkkejä, joilla se suomalainen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työ voisi edelleenkin pysyä niin kuin maailman eturintamassa. Millään maalla ei ole esimerkiksi esittää tällaista Omakannan kaltaista ratkaisua tällä hetkellä. Ja nyt kun me on sen kanssa niin kuin päästy aallonharjalle ratsastamaan, niin meidän kannattaisi ehdottomasti sitten hyödyntää myöskin tätä oma- ja itsehoitotietoa, ja sitten myöskin itse niin sanottuja maideita, omatietovarantoja niin kuin tässä yhteydessä. Mutta että tässä oma-alossa on vähän eri asiasta kysymys kuin se, että meneekö jonkun firman hyvinvointirannekkeesta tiedot sitten niin kuin sen firman sinne pakaasiin ja sieltä kautta sitten jotenkin löytäisi tänne. Se on sitten vielä niin kuin kolmas dimensio tässä, mutta mä nyt niin kuin sen takia tähän painotin, koska tämä on ihan oikeasti jo toimiva asia.
mutta josta puuttuu määrittelyitä. Tässä oli mun terveiset ja toivotan oikein antoisaa ja mukavaa päivää. Kiitoksia Markku. Me siirrytään ohjelmassa eteenpäin, mutta oli loistava taustutus nyt tälle päivälle vähän lähtien niin kuin henkilökohtaisesta näkökulmasta sitten aina siihen, että mitenkä päästäisiin systemaattisempaan kehittämiseen, kun näitä erilaisia sovelluksia ja muita tehdään. Mutta nyt tämän päivän mittaan me mennään sitten syvemmälle siihen, millaisia kokemuksia on olemassa erilaisten mobiilisovellusten kehittämisestä ja miten sitä digiosallisuutta voidaan huomioida. Ja meidän seuraava puhuja on, voi sanoa, pitkän linjan digialan sekä hyvinvointialan yrittäjä Antti Akonniemi, joka tulee kertomaan omista kokemuksista tässä kehittämistyössä. Ja sen verran sanoa ennen kuin Antti tulee tähän, että Antin puheenvuoron jälkeen on sitten aikaa myös kysymyksille ja keskusteluille. Mutta ole hyvä, Antti. Moikka. Markulla oli todella hyvä alustus tähän näin, varsinkin siinä alkupuoliskolla. Kiitos siitä. Kuinka moni teistä käyttää jonkinnäköisiä digitaalisia hyvinvointisovelluksia tai laitteita? Teistä suurin osa. Kuinka moni teistä käyttää niitä päivittäin? No se tiputti jo osan pois. Hyvä. Mä ajattelin, että mä kerron vähän niin kuin omaa tarinaa tässä ja sen kautta päästään tähän asiaan vähän syvemmälle sisälle. Niin jos teillä tulee tämän puheen aikana jotain, että ette ymmärrä mitä mä sanoin tai ootte ihan täsmälleen eri mieltä jostain mun kanssa, niin sit voidaan keskustella puheen aikanakin, mutta muuten niin yritetään pitää, mä uskon, että tästä tulee keskustelua, niin pidetään keskustelua siellä lopussa, tai mä toivon, että tästä tulee keskustelua, katsotaan miten käy. Mun ammattitausta on aika pitkä, mä oon aloittanut varmaan 13-14-vuotiaana kesätöistä IT-alalla, mutta sitten siitä armeijan jälkeen niin ollut rakentamassa digitaalisia sovelluksia. Mä oon nyt 40-vuotias, eli sit voi laskea suurin piirtein reilu 20 vuotta, mitä me ollaan näitä tehty. 400 projektia taustalla, joista sanoisin, että 50 on jollain tapaa hyvinvointia ja terveyteen liittyviä. Perustin muutaman muun kaverin kanssa tämmöisen Kehonet-palvelun 2001-2000 jotain sellaista, joka oli siihen aikaan varmaan Suomen suosituin hyvinvointikeskustelu. Ryhmä, mihin sitten tuli myöhemmin kaikkea erilaisia työkaluja, ravintolaskuria ja muita. Se oli ihan mielenkiintoinen. Mä en ole enää siinä mukana, mutta mä oon tavannut siellä mielenkiintoisia ihmisiä, tosi mielenkiintoisia keskusteluita ja oppinut tosi paljon sieltä. Se oli tämmöinen ehkä ensimmäinen semmoinen oikea hyvinvointiprojekti, mitä mä oon tehnyt. Ja sitten me ollaan rakennettu päivätöissä tämmöinen WordConnect-niminen palvelu. Kuinka moni teistä harrastaa crossfittiä? Ei yhtä, yksi. Mutta sä käytät WordConnectia. Noniin. Kyllä muistan. Käyt vielä musaleillakin, hyvä. Mutta joo, WordConnect-palvelu on siis ihan kansainvälinen palvelu. Meillä on 120 000 käyttäjää siellä. Käytännössä kaikki suomalaiset crossfittajat käyttää WordConnectia. Siellä harrastetaan siis treenien seurantaa, mutta yhteisöllisyys. Mä en puhu ihan hirveästi näistä niinku sosiaalisen puolen jutuista tänään, mutta siellä on yhteisöllisyys isossa roolissa, kannustus, motivointi, tällainen. Ja sitten isossa roolissa myös laskutus. Muistat käydä maksamassa ne laskut parjaa auki. No joo, eteenpäin. Mä oon myös stand-up-koomikko. Semmoista, se on ehkä hyvä tietää tähän pohjalle. Semmoista 100 keikan vuositahtia teen. Eli puhutaan paljon sarjayrittäjistä. Mä sanoisin, että mä oon niinku rinnakkaisyrittäjä. Mulla on niinku samaan aikaan ihan liikaa näitä juttuja. Liikaa näitä juttuja menossa. Hyvinvointitaustasta ehkä niinku urheilu ei ala-asteella kiinnostanut ihan hirveästi, mutta sitten yläasteella innostuin jenkkifutiksesta, kävin pelaamaan sitä maajoukkuessa. Sen jälkeen brasilialaiset jiu-jitsu, siinä jenkkifutiksen aikana ehkä sitten innostuin punttisalista ja siellä oli tämmöistä peruspodaustyyppistä treeniä. Mutta se oli semmoinen, niinku, että hyvinvoinnin, oman niinku semmoisen oikein hyvinvointi alkoi niinku kiinnostaa siinä vaiheessa. Mä oon Suomen ensimmäinen crossfit-harrastaja. Tämä on todistettu ihan oikeudessa asti. Se on pidempi tarina, ei mennä siihen nyt. Mutta pitkään sitä tiennyt 2003 vuodesta asti. On myös podcasta ja useampi podcasti, mutta Lepopäivä on semmoinen suosittu hyvinvointialan podcasti. Mä teen sitä tämmöisen hyvinvointivalmentajan Jaakko Savolahden kanssa. Sitä on tehty nyt 6 vuotta tai itse asiassa 7 vuosi lähtee käyntiin. Valmennan edelleen välillä crossfittiin, mutta enemmän ehkä nyt panostanut yhteen urheilijaan, joka Anni Vuohijoki.
menossa Tokion olympialaisiin ja autan häntä oheisharjoittelussa. Siinä on ehkä tämmöinen mun hyvinvointitausta hyvin nopeasti ja summattuna. Siellä on myös muita lajeja ja kaiken näköistä säätämistä ollut. Mutta mä en itseni ihan hirveästi analysoi tai diagnosoi, että mikä musta on pielessä, mutta mä vaan koen, että mä innostun tosi paljon erilaisista asioista ja mä tykkään tehdä paljon asioita. Mä en tykkää olla ihan hirveästi paikallaan. Ja mä kuulen sitä usein, että toi kuulostaa ahdistavalta, onko sulla ystäviä, onko sulla perhe-elämää. On, ja, mutta että se ei ehkä aina, varsinkin nuorempana, kun lähti tähän hommaan, niin se oli ehkä hieman tämmöistä nuoralla tanssimista. Koin ehkä silloin aika paljon stressiä, en koe enää juuri ollenkaan stressiä, tai ainakaan myönnä sitä. Mittarit onneksi kertoo sitä. Ja se ehkä ajoi sitä alkuvaiheessa, varsinkin nuorempana, koska palautui paljon helpommin, niin kahvia tuli vedettyä aika paljon. Yksi hyvinvointivalmentaja kysyi multa joskus sitä, että paljon sä juot kahvia? Sitten mä sanoin, että en mä nyt paljon juo. Sä kysyi, että kuinka paljon sä juot kahvia? Sitten mä aloin laskea, 20 kuppia meni silloin ja niin kuin päivässä. Ja en mä kokenut, että siitä oli mitään haittaa, mutta mä olin siitäkin asiasta väärässä. Mutta yleisesti niin kuin ton urheilun kautta mua on ehkä kiinnostanut optimaalinen kehittyminen. Ja kun mä sanon optimaalinen, niin varsinkin alkuaikana se tarkoitti oikoteiden löytämistä. Silloin kun mä aloitin punttisalilla käynnin, niin mä kyselin pidempään siellä käyneiltä ihmisiltä, että mitä mun pitäisi tehdä, pitäisikö mun syödä tätä lisäravinnetta ja näin ja näin ja näin. Ja kaikki sanoi sitä, että syö terveellisesti, nuku paljon, treenaa kovaa, mutta älä liikaa. Nyt 25 vuotta myöhemmin mä oon niin kuin ymmärtänyt, että tämä on itse asiassa ihan totta, että näin tätä pitäisi tehdä, mutta siinä meni 25 vuotta. Mutta nämä sovellukset ja muut, mitä me käydään läpi kohta, niin ne on ehkä hiljakseen saanut mut opetettua tähän. Toki siellä on ollut valmentajia ja muita ja lukenut paljon ja näin poispäin, mutta se ei olisi ehkä ilman näitä sovelluksia tapahtunut tai dataa. Ja mä oon siis itse oppinut, oon käynyt jotain valmennuskursseja ja muita, mutta siis sanoisin, että en ole missään nimessä akateemikko, en tule viittaamaan yhteenkään tutkimukseen, voin teille kaivaa niitä, jos sopivasti löytyy sellaisia, mutta enemmän tekemisen kautta ja itse oppineena. Myös tuo ammattipuoli, niin ei siellä ihan hirveästi ole mitään kouluja käyty. Kuukausi teknillisesti yliopistoon. Ehkä näistä digipalveluista tai mittareista, jos lähdetään liikkeelle, niin sykevyö oli ensimmäinen juttu, mitä mä oon käyttänyt. Ja mitä sykevyö opettaa? Opettaa sen, että sä tiedät, että kun sun syke on 175, niin se tuntuu tällaiselta. Ja sä opit sen, että miten sä saat sen sykkeen 175. Ja sitten sä opit sitä, että okei, että se syke kehittyy myös treenistä, että välttämättä sitä enää ehkä saakkaan niin helposti sinne ja tuntemukset vaihtelee ja näin poispäin. Mutta tämä oli ensimmäinen NS-mittari, mitä mä käytin. Mutta siitä jo mä innostuin, että tämähän on tosi hienoa. Mutta sitten alkoi painoluokkalaji kiinnostamaan, eli brasilialainen jiu-jitsu, siellä piti tiputtaa painoa. Ja miten painoa tiputetaan, syödään vähemmän kuin kulutetaan. Finelin kanta, mä en tiedä, Finelihan on vieläkin olemassa, nykyään siellä on hieno käyttöliittymä. Silloin se oli semmoinen CD-ROMilla tuli semmoinen tietokanta. Se oli hieman haastavaa käyttää, mutta sitten mä tajusin, että hetkinen, meillä on tämä Kehonet-palvelu, että ehkä muutkin haluaisi käyttää ravintolaskuri. Me rakennettiin ravintolaskuri, mutta tässäkin on ehkä kuvaavaa se, että en mä rakentanut tätä kellekään muulle kuin itselleni. Se oli se mun ensimmäinen, tosi egoistinen lähtötapa tai lähtökulma. Näkökulma siihen, että mä halusin rakentaa itselleni työkalu, mitä mä voin käyttää, millä mä voin tiputtaa painoa, ja sitten mä annoin sen muille myös käyttöön. Se varmaan jossain muodossa löytyy edelleen tuolta, en suosittele kyllä sitä enää. Sitten alettiin mennä jo vähän syvempiin vesiin. Tämä on mun mielestä edelleen tarkin unenseurantaan löytyvä kuluttajatuote. Firma meni tosin konkkaina, että ehkä jostain eBaystä voi löytää vielä. Tämä oli tarkin, mutta ei helpoin tai kätevin. Se oli siis tämmöinen päähän laitettava panta, minkä päässä nukuttiin yöllä. Mikään muu näistä unenseurannoista ei seuraa aivoa, mitä aivoissa tapahtuu, tämä teki sen. Ja tämä oli tosi tarkka ja sieltä jo löytyi tämmöisiä tiettyjä oppeja. Mä näin jonkun esimerkiksi se, että syvää unta tulee enemmän, kun mä nukun villasukat jalassa. Ei olisi tullut mieleen. Tai se, että kuinka paljon vaikuttaa se, että makuuhuone on pimeä. Kaikki tietää, että unihygienia on tärkeää, pitäisi olla pimeätä makuuhuoneessa, mutta mitä se oikeasti vaikuttaa? Ja se, että kun me tehdään jotain muutoksia,
hyvinvointiprojekteissa varsinkin, jos me pystytään jollain tapaa visualisoimaan ja kertomaan, että tämmöistä nyt tapahtuu. Tämä vaikutus ei ehkä näy sun vaikka painossa vielä 2 vuoteen, mutta hyviä asioita tapahtuu, vireystila nousee ehkä hiljakseen, niin tämä oli ehkä semmoinen, että okei, mua alkoi oikeasti kiinnostaa, mä voin vaikuttaa mun unenlaatuun ja mä saan siitä jotain hyötyä. Sitten alkoi kiinnostaa jossain vaiheessa kahvijuoni aikana niin palautuminen enemmän. Ja First Beat on ihan loistava työkalu siihen. Ja tämä oli ensimmäinen tavallaan kerta, kun mä kuulin sykevälivaihtelusta HRV:stä. Ja HRV käytännössä kertoo, että kuinka stressaavassa tilassa sun keho on sillä ajan hetkellä. Eli tuolla niin näkyy vihreät on palautumista, eli ei stressiä, punainen on stressiä ja First Beatillä toi sininen taisi olla treeni. Joo, on. First Beatin ongelma oli se, että se kestää käytännössä 3-7 päivää se mittaus. Sitten menee 1-2 viikkoa, kun valmentaja kertoo sulle ne tulokset ja lähettää sulle tämmöisen graafin. Nyt ajatuksena se, että jos mä haluaisin vaikka vähentää stressiä, juoda vähemmän kahvia, koska se vähentäisi mun stressiä. Jos mä juon nyt kahvia mittauksen aikana, niin mun pitää odottaa käytännössä 1-2 viikkoa ennen kuin mä tiedän, mitä se kahvi teki mulle. Tai vielä joku haastavampi, että meditaatio, se vähentää stressiä. Se on vaikeaa jo nytte, mutta mä en tiedä tuloksia siitä kuin vasta viikkojen päästä. Eli se viive oli mun mielestä vähän ongelmallista. Mä sain tavallaan tietää, että mä en palaudu, ja nyt mun pitää alkaa tekemään tämmöistä isoa elämäntapamuutosta, mutta tulokset kuulet myöhemmin. Niin se ei jotenkin mulle ollut riittävän motivoivaa. Mutta edelleen suosittelen First Beatia tällaiseen niin kuin pistotarkastukseen. Sitten alkoi tulemaan applikaatioita puhelimiin ja alkoi löytyä tämmöisiä sykevälivaihtelumittareita, jotka käyttää sykevyötä. Eli sä pystyt puhelimessa laittamaan sen mittauksen päälle ja mittaamaan sen sykevälivaihtelun. Ongelma oli se, että sykevälivaihtelu, tai tämä mittaus tehtiin joka aamu, kun sä heräät. Ja kun mä herään, niin mun ensimmäinen fiilis ei ole se, että ei ole mikään ei stressaa, mikään ei häiritse, vaan se on yleensä sille, että mun pitää lähteä töihin, mun pitää tehdä nämä asiat, jolla mä oon stressaantunut. Niin se ei ehkä mitannut sitä mun palautumista niinkään, vaan mittas sitä, että kuinka stressaantunut mä oon aamuisin. Ja tähän ei oikein niin kuin hetkeen löytynyt mitään fiksua ratkaisua, kunnes sitten alkoi tulemaan vähän erilaisia palautumistyökaluja. Tämä mittas osittain sykevälivaihtelua, mutta myös sitten hermoston palautumista sähkön avulla. Eli siinä oli käytännössä, olikohan se tuossa etusormen kohdalla ja sitten peukalossa jännite, jonka välillä se jotenkin mittasi siitä, että kuinka hyvin se sähkö siellä liikkuu ja sitä kautta ne pystyi päättelemään, kuinka palautunut hermosto on. Tämä oli jo vähän kivempi, mutta myöskin mittaus aamuisin ja mä en halua herää siihen, mä annan itselleni pieniä sähkösokkeja. Se ei ollut niin kuin mun mielestä palkitsevaa. Et vaikka sai ihan hyvää dataa, niin se, että mä alan sähköttää itseäni aamulla, niin ei jotenkin kuulostanut fiksulta tai kivalta. Sitten suomalainen tuote, Enfit. Tämä alkoi olemaan jo niin kuin lähellä sellaista niin kuin järkevää kuluttajatuotetta. Asennetaan patjan alle, mittaa liikkeestä sitä, että mitä sä hengität, mikä sun syke on, palautumista sen sykevälivaihtelun avulla. Ja sun ei tarvitse tehdä mitään. Sun ei tarvitse edes avata applikaatio aamulla, se kerää sitä dataa koko ajan ja sitten sä voit katsoa sitä. Ongelma oli se, että vaikka he sanoivat, että 2 henkilöä pystyy siinä samassa sängyssä mittaamaan tai tunnistaa, että kummasta on kyse, niin ei pidä paikkaansa. Tämä ei ollut kovin tarkka sitten loppupeleissä, ainakaan mun kohdalla. Olin hieman pettynyt siitä, mutta idea oli jo mun mielestä hyvä, että sun ei tarvitse tehdä mitään, että sitä dataa alkaa kertymään. Se on ehkä se datan keräyksen kannalta niin kuin hyvä juttu tässä. Sitten on tullut Withings, joka oli sitten jonkin aikaa Nokian omistuksessa, älyvaakoja, näitä on vaikka kuinka paljon. Mun mielestä hyvä esimerkki myös siitä, joka aamu astut vaalle tai milloin ikinä haluatkaan mittaa, ja sitä dataa alkaa kertymään. Sun ei tarvitse edes katsoa sitä, mikä se luku tänään on, vaan sä voit katsoa sitä kehittymiskäyrää pitkällä aikavälillä. Tämä oli mun mielestä vain niin kuin tavallaan tosi helposti tehty olemassa oleva tuote, mistä tehtiin paljon älykkäämpi. Ja sitten samalla voidaan nykyään mitata vaikka rasvaprosenttia, arvioida sitä sykettä ja sydämen kuntoa ja siellä on vaikka mitä veden määrää kehossa ja näin poispäin.
Sitten ehkä nopeasti vielä ennen kuin mennään näihin oppeihin, niin mitä mä nykyään teen, en suosittele vaan teen. Uneen Oura on mun mielestä aika pätevä. Lähinnä sen takia, että se on sormessa oleva sormus. Sitä ei tarvitse lataa kuin ehkä kerran viikossa. Se kerää dataa siitä unesta ja toki aktiivisuudesta ja näin poispäin. Ouran ongelma ehkä yleisesti on se, että ihmiset ajattelee, ja suomalaiset usein muutenkin ajattelee, että niiden lukujen täytyy olla tarkkoja. Et paljon mä absoluuttisesti saan syvää unta. Ja se tietyssä tilanteessa on esimerkiksi tärkeää, mutta Ouran kohdalla se on mun mielestä irrelevantti kysymys. Ne ei ole tarkkoja, mutta koska se mittaus tehdään samalla tapaa koko ajan, niin trendit eli muutokset pystytään tunnistamaan. Jos sun Ouran mittauksen perusteella syvän unen määrä on lisääntynyt, niin se todennäköisesti on lisääntynyt. Mutta esimerkiksi mulla, mä oon tehnyt oikein unitutkimuksen, niin mun syvän unen määrä ei ole se, mitä Oura kertoo sen olevan. Silti ne opit, mitä mä saan sieltä, niin on fiksuja. Se on mun mielestä vaan jotenkin, en mä tiedä, ollaan niin insinöörimäisiä ihmisiä Suomessa, että jos lukema ei pidä paikkaansa, me ollaan saman tien silleen, että ei tätä kannata käyttää. Tuosta saa varmasti hyviä oppeja. Ongelma on ehkä sitten osalla ihmisten kanssa, tai niin kuin kuluttajasovellus, tai hyvä esimerkki kuluttajasovelluksesta. Urheilijalle tämä Oura ei ole välttämättä muuhun kuin unen seurantaan niin hyvä, eli liikuntasuositukset on liian pieniä. Myöskin se palautumissuositus on vähän silleen, että urheilijan pitää välillä treenata ilman palautunutta tilaa. Eli se ei ehkä urheilijoille ole mikään paras mahdollinen. Myöskään sitä oikein kaikessa urheilussa voi käyttää. Stressi. Edelleen kiinnostaa sykevälivaihtelu. Nykyään Garminilta esimerkiksi löytyy First Beatin teknologiaa käyttäviä tuotteita, jotka koko ajan mittaa stressitilaa. Eli voitte tulla kysyä puheen jälkeen, paljon mun stressi. Piikki oli tässä puheen aikana, niin se on tiedossa, mitataan koko ajan sitä sykevälivaihtelua. Taas sama juttu, mun ei tarvitse tehdä mitään, mä pidän kelloa kädessä ja sitä dataa kertyy. Mä pystyn saman tien katsomaan, että jos mä pitäisin tässä 20 minuutin meditaatiosession kesken esityksiä, että kuinka se laski mun sykevälivaihtoja tai stressitasoja, eli nosti sykevälivaihtelua kaikille, ketkä sen tietää. Mun mielestä tämä on niin kuin ehkä itselle ollut semmoinen tärkeä juttu. Mä pystyn tunnistamaan, mitkä tilanteet on mulle stressaavia, miltä stressi tuntuu, mitä mä voin tehdä, että mä en ole niin stressaantunut. Tämä on ollut tosi hyvä työkalu mulle. On myös vähentänyt kahvijuontia. Sitten ehkä, mihin viittasin, että palautuminen urheilun osalta, niin Oura ei ole siihen ehkä paras mahdollinen. Käytän tämmöistä jenkkituotetta kuin Whoop. Whoop on kans sykevälivaihteluun perustuva yön aikana, mutta sitten päivän aikana kuormitusta seurataan sykkeen kautta. Ja Whoopin mun mielestä se loistava idea on siinä, että Oura kertoo sulle käytännössä aamulla, että näin huonosti sä nukuit, näin huonosti sä oot palautunut. Whoop kertoo, että illalla, jotta sä oot huomenna palautunut, sun pitäisi mennä nukkumaan tähän kellon aikaan ja nukkuu näin pitkälle. Eli se yrittää vaikuttaa siihen mun käyttäytymiseen vähän eri tavalla kuin Oura. Oura ehkä sanallisesti syyllistää. Tämä motivoi ja kannustaa, että hei, jos sä haluat huomenna treenaa, niin mene nukkuu 9:00. Mulle se toimii ihan eri tavalla. Plus sitten tässä tämä kuormituksen seuranta on paljon paljon järkevämmällä tasolla urheilijalle kuin peruskonsultille. Sitten kello, mitä mä en käytä, mutta on testannut, Apple Watch, siinä oli mun mielestä ihan loistava esimerkiksi tämä aktiivisuusmotivaattori, eli he puhuu tämmöisistä renkaista, jossa sitten seurataan sitä, että kuinka paljon sä istut, tai itse asiassa kuinka paljon sä seisot, kuinka paljon sä liikut, ja kuinka paljon sä oot treenannut, urheillut tai liikkunut. Ja noin renkaat on tarkoitus saada joka päivä täyteen. Ja aina kun sä katot sitä kelloa, sä näet, että kuinka paljon sun pitäisi tänään vielä liikkua, kuinka paljon sun pitäisi tänään seistä. Ja sitten kun sä saat sen renkaan täyteen, niin sit tulee niin hienon näköinen animaatio, että joka kerta tulee sille, että vitsi, mä seisit tänään hyvin. Ja sit siellä oli mielenkiintoinen EKG, millä mä esimerkiksi pystyn, mulla on siis rytmihäiriöä. Joka kerta kun mä menen lääkärille, niin sanoin, että sulla on rytmihäiriöä, se on testattu, se ei ole vaarallista. Mutta mä oon aina jäänyt vähän silleen, enkä mä oon kysynyt, ehkä se johtuu siitä, mä en ole kysynyt, mitä mun pitäisi tehdä tälle, pitäisikö mun tehdä tälle jotain. Mutta ton avulla mä pystyn tunnistamaan, mitkä ne tilanteet on, milloin mulle tulee rytmihäiriö, miltä se tuntuu, en mä ollut sitä tiedostanut.
kerran mä kättelin lääkärin ja sanoin, että sulla on rytmihäiriö. Aha. Niin tämän avulla mä pystyn tunnistamaan ne. Ja esimerkiksi nikotiinituotteet jäi pois saman tien. Että jos mä haluan rytmihäiriö, niin ei muuta kuin nuuska huuleen. Sitten ehkä semmoisia yleisiä oppeja. Eli vähän mitä tuossa tulikin, niin tavallaan, että mitä automaattisempi se tuotteen käyttäminen on, mitä helpompaa se on, niin sitä todennäköisemmistä käytetään. Just se, että sä voit vaan laittaa sen päälle ja unohtaa sen, niin se on ehkä semmoinen niin mittaamisen osalta tärkeä juttu. Se, että tulee mitattua. Sitten se, että miten me tuetaan, mikä ikinä se sun tavoite onkaan, miten me tuetaan sitä. Ja se voi olla ihan vaan, että käytetään erilaista kieltä. En mä nyt viitti liikaa sitä ouraa mollata, mutta se, että ei se niin kuin auta, että hyvänä päivänä tulee, että nyt voit tehdä mitä vaan. Ja sitten suurena osana päivinä, esimerkiksi jos on huono palautuminen, niin tulee vaan, että älä tee tänään mitään. Eikä tule mitään suosituksia, ei tule mitään kannustusta, mitä sun pitäisi tehdä. Ja sitten ehkä se iso pointti on se, että näistä ratkaisuista, jos lähdetään vaikka siitä sykemittarista, 20 vuotta sitten sykemittarit ei ollut kuluttajatuotteita, niin ei ollut kovin helppo käyttää. Tai se unimittari, mikä laitettiin päähän, joka mittasi niitä aivokäyriä yön aikana, ei se ole kuluttajatuote, vaan se on jollekin kiinnostuneelle ihmiselle, ehkä urheilijoille, mutta ne ei ole vielä sillä tasolla, että kuluttajille voitaisiin sitä massalla markkinoida tai THL-näkökulmasta, niin että miten me saadaan ihan kaikki käyttämään niitä. Ei saada. Se tulee vasta myöhemmin. Niitä pitää kehittää. Ja yksi iso pointti on se, että minkä takia ihmiset ei käytä näitä urheilijoiden sovelluksia, että ostetaan niitä härpäkkeitä ja ei käytetä niitä, niin johtuu siitä, että urheilija ei tarvitse motivaatiota sen käyttämiseen. Sillä on jo se joku iso tavoite, mitä se tavoittelee, ja se ymmärtää ne hyödyt. Elämäntapamuutoksissa on vähän hankalampaa. He tarvitsevat sitä motivaatiota enemmänkin. Toki osa urheilijoistakin tarvitsee. Sitten ehkä ylipäänsä se, että miksi mitata. Ihan vaan se, että jos te mittaa, niin todennäköisesti te ette keskity siihen aiheeseen ihan hirveästi. Jos te mittaatte ja päivittäin vaikka katsotte niitä lukuja, niin kyllä teitä alkaa kiinnostaa se. Varsinkin jos se muuttuu se luku. Mä oon sanonut joskus tuossa WordConnect-palvelusta, missä me seurataan esimerkiksi voimatuloksia. Sanotaan vaikka kyykky tai penkkitulos on paljon kivemmin. Penkkitulos, jos se pysyy samana, se motivoi, sä haluat sen ylös. Jos se menee alas, se motivoi, sä haluat sen ylös. Jos se menee ylös, sä oot sillä, että jes, mä teen jotain oikein, sekin motivoi. Niin se on mun mielestä hyvä tavalla, että jos oot kiinnostunut jostain aiheesta, jos sä mittaat sitä, niin sillä oikeastaan suunnalleen mitä merkitystä, se silti motivoi sua. Sä haluat mennä eteenpäin. Sitten yleisesti mittaaminen nyt voi tarkoittaa mitä tahansa. Se voi tarkoittaa vaikka labratuloksia tai pituuden mittaamista tai mitä ikinä. Jos epäillään, että teillä on joku ongelma, niin tämä voi auttaa siihen. Esimerkiksi kunnon unitutkimus voi olla ihan fiksu siinä vaiheessa, jos epäilee, että unessa on ehkä jotain. Tai ehkä halvempi ratkaisu on ostaa vaikka se parin sadan euron Oura. Sitten just se, että jos oot jo jollain polulla, sulla on olemassa se urheilutavoite tai hyvinvointitavoite, niin ehkä tästä saa jotain lisäboostia. Tai ihan vaan pelkän muistutuksen, että sulla on se 200 euron kello ja sä katot sitä. Mä en halua myöntää kellekään, mä ostin tätä turhaa, että mun pitää saada tämä projekti loppuun. Ja sitten ehkä yleisesti, niin monesti sanotaan, että mun pitää lukea tästä tai mun pitää opiskella tästä aiheesta. Ja hyvinvoinnin osalta niin kuin yleisellä tasolla, puhun taas normaalijakauman niin kuin keskiosasta, niin kyllä me tiedetään paljon asioita terveydestä ja hyvinvoidesta. Se ei ole mitenkään niin kuin rakettitiedettä. Se ongelma aika harvoin on se, että me ei tiedetä, mitä meidän pitäisi tehdä. Vaan se on yleensä siitä, että me ei haluta tehdä sitä. Meillä ei ole tarpeeksi isoa motivaatiota. Ja tähän, mistä Markkukin puhui, että mikä sitten olisi semmoinen motivaattori, niin mulle ei ole siihen antaa mitään. Mä oon niin kuin nähnyt valmentajana niin erilaisia tapauksia ja on sellaisia, että joiden pitäisi paperilla tajuta, että jos te ette nyt tee jotain, niin te kuolette. On sellaisia ihmisiä. Ja jos se ei motivoi tekemään mitään, niin mä en
mä en tiedä, mitä siinä tilanteessa pitäisi tehdä. Muuta kuin pohtia omassa päässään arvoja. Mulla ei nyt mikkiä, mutta mä huuan sen takia. Ikävää on se, että tässä on jotain kivaa. Ja tämä tuo mun arkeen jotain helpotusta tai niin kuin sä sanoit, että se niin kuin ikään kuin huomauttaa sulle, että nyt sun itse asiassa pitäisi nousta seisomaan tai lähteä lenkille. Niin jos se niin kuin tukee sitä, että sä saat siitä kiksejä, sit kun sä niin kuin, vitsit, pääsinpäs liikkeelle, sain aikaiseksi, niin tämä puoli on mun mielestä niin kuin paljon tärkeämpi. Kun se tavallaan se, niin kuin se, että sua odottaa tuolla tuo musta mörkö ja sä et vältä tätä tautia. Että niin kuin arjen elämän helpotuksestahan tässä on kysymys. Sä oot ihan oikeassa. Ehkä mä puhun niin kuin ääritapauksista sellaisista, jotka on jo ehkä jollain tapaa syrjäytyneitä tai muuta. Että se vaan, että miten edes saadaan heidät kokeilemaan kerran jotain. Että yhteisöllisyys ja kivan pitäminen, niin se on se syy, minkä takia näinkin isosta joukosta on yksi crossfittaja eksinyt paikalle. Eli meillä on siis yhteisöllisiä treenejä, me tehdään yhdessä niitä, me kärsitään yhdessä siellä niissä samoissa treeneissä. Me käydään niin kuin harrastamassa muitakin lajeja yhdessä ja se on niin kuin tavallaan perhe ja meillä on niin kuin hauskaa siellä. Ja sitten siitä tulee se, että jos sun kaverit on menossa sinne treeneen, mihin sä sanoit, että sä oot menossa, niin kyllä sä meet sinne todennäköisemmin. Ja se tekee siitä niin kuin just sen koukuttavan. Mutta sitten on just tällaisia tapauksia, että puhutaan niin kuin ihan siitä, että niin. Joo. Tarkemmin, että minkälaisia nimenomaan tätä yhteisöllistä niin kuin kuvioa tukevia asioita näissä on näissä applikaatioissa. Joo, mä voin sanoa suoraan, että ei ihan hirveästi. mutta toi on hyvä pointti, koska se on siis mun mielestä esimerkiksi CrossFitissä se, mikä siinä niin kuin toimii. Yhteisöllisyys, mutta just se, että digimaailmassa me ollaan sen sosiaalisuuden ja totta kai meillä on Facebook ja siellä on ryhmiä ja näin poispäin, mutta se on sun pitää jotenkin edelleen löytää se, ja aika harvassa applikaatiossa on mitään tämmöistä, että tässä on sun tukiryhmä esimerkiksi. Mutta on niitäkin. Sitten ehkä hyvinvointiprojekteista yleensä tai hankkeista, siis puhun niin kuin yksilötasolla, nyt mun pitää kiristää tahti, jotta me päästään tämän maaliin, on se, että ne on vaikeita asioita. Ja aika harva haluaa maksaa jostain palvelusta, joka on vielä niin kuin haastavaa. Annat rahaa ja sitten sä menet semmoiseen, että tämä on vielä niinku superhaastavaa. Ja esimerkkinä on se, että me tehtiin yksi hyvinvointivalmennus, missä oli älytön kasa, tämä liittyy palautumiseen, älytön kasa, hyvää materiaalia, työkaluja ja niinku pureskeltavaa vaikka viikoiksi ja videoluentoja, vaikka mitä. Ensinnäkin sitä oli niinku ihan mahdoton myydä. Ketään ei niinku kiinnosta semmoinen superpitkä projekti, ja olihan siellä niinku kiinnostuneita sitten, ketä me sinne saatiin, mutta se, että me ajateltiin, että tämähän myy kuin häkä, ei myynyt. Meidän paras työkalu, tai ensimmäinen osa siitä, oli tämmöinen PDF, mikä tulostettiin ja liimattiin jääkaapin seinään. Palautumispiste, tämmöinen laskuri tai työkalu. Jos nukkuu unta, nukkuu 8 tuntia, saa 4 pistettä. Ja sitten tuo alapäässä niin toinen ääripää on se, että saa -1 pistettä, jos juo kahvia myöhemmin päivällä. Eli tosi selkeät, yksinkertaiset ohjeet. Tässä on ohjeet. Ja sitten se toinen osa tätä oli tälleen, että sulla on viikko, mihin sä lasket, paljon sä oot saanut pisteitä. Tää sai eniten palautetta, että tätähän on käyttänyt niin kuin vielä kuukausia tämän valmennuksen jälkeen. Ja miksi? Superhelppo tapa lisätä sitä ja muistuttaa, että miten mä palaudun paremmin. Se oli pelillistetty. Se oli suhteellisen helppo käyttöliittymä ja se oli helppo asentaa. Tämä oli niin kuin älyttömän hyvä. Ja aika harva digipalvelu on tällä tasolla. Sitten me tehtiin yhdessä yhden yrityksen kanssa hyvinvointisovellus, aika geneerinen nimi, minkä idea oli se, että me aamuisin ja iltaisin kysytään tältä käyttäjältä, sen ei tarvinnut mennä sinne sovellukseen, vaan me tultiin iholle, kysyttiin muutamia kysymyksiä riippuen sen tavoitteista. Ja jossain vaiheessa tämä projektin vetäjä otti minuun yhteyttä ja sanoi, että he on saanut vähän palautetta näistä kysymyksistä, että tietyt kysymykset, niin ne aiheuttaa vähän negatiivista palautetta. Ja sitten me alettiin miettimään sitä, mikä tässä on pielessä. Ja se pointti oli se, että ne aihealueet, joissa sinä kaipaat eniten petrausta,
ja kun sua muistutetaan, jos sä nukut vaikka huonosti, muistutetaan, että hei, kuinka hyvin nukuit, niin kyllä se alkaa ärsyttää, varsinkin jos et sä tee sille asialle mitään. Eli se oikea syy, minkä takia ne kysymykset ärsytti, oli jossain muualla, joka kuvaa vaan sitä, että tämä on aika haastava ja me ei ehkä vielä osata kommunikoida, me tarvitaan tähän varmaan psykologeja mukaan, jotta me saadaan niin kuin tämä viestintä toimimaan näissä sovelluksissa paremmin. Ja sitten just se, että ihmisellä on liian kiire, aito muutos vaatii oikeasti paljon työtä ja se vaatii motivaatiota ja se on supertylsää. Ja tuohon voisi lisätä myös sen, että jos se olisi sulle tärkeää, niin se olisit myös tehnyt sen jo nyt. Jos et ole tehnyt sitä, niin sit pitää pohtia, että miksi sä et ole tehnyt sitä. Ja sitten ehkä tämä, mikä mua kiinnostaa eniten ja missä mä näen eniten potentiaalia, on se, että jos me pystytään visualisoimaan sitä, mitä nämä meidän päivittäiset valinnat aiheuttaa. Siinä hetkessä, kun sä kuolaat sen jälkiruoka donitsin perään, niin sulle näytettäisiin, että jos sä jatkat tälleen, niin tämmöinen susta tulee. Sä kuolet 10 vuotta aikaisemmin tai mikä ikinä se olisikaan. Mutta siis se, että jollain tapaa ymmärtäisi niiden valintojen vaikutukset pitkässä mittakaavassa. Ja meidän on helppo heittää tuommoinen termi kuin future self ja sanoa, että sitä pitäisi pohtia. Mutta ei se siinä tilanteessa tule kyse. Mulla ainakin se donitsi niin kiinnostelee enemmän. Ja sitten ehkä se yksi iso oppi itselle, niin ei ole niitä oikoteita. Et valitettavasti niin se on vaan puurtamista. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö nämä sovelluksilla ja palveluilla olisi mitään merkitystä. Kyllä niillä on. Mutta mä sanoisin edelleen, että mä en ainakaan vielä keksinyt, mistä se motivaatio ja sytyke ja se tavallaan liikkeelle lähtö tulee. Et se riippuu varmasti tapauksesta ja niitä keinoja on erilaisia. Et se on mulle tämmöisenä insinööritaustaiselle introvertille, niin ehkä se vaikein tapa hahmottaa tai vaikein asia hahmottaa tätä koko ongelmaa. Ja sitten yhteenvetona ehkä toi digitalisaatio tässä hyvinvointimaailmassa. Miten mä näen, että se menee ja tavallaan, miten se on mennyt tähän mennessä. En osaa kättä. Mutta ajatuksena se, että nyt kun tulee uusia sovelluksia, ne tulee ensiksi urheilijoille. Sitä kautta ne valuu sinne harrastajille. Ja sieltä sitten niinku tyyli mun äiti käyttää nykyään jotain älykelloa ja on ihan innoissaan siitä. Tosin sen mielestä hauskin ominaisuus siinä on se, että näkee tekstiviestit kellosta. Ja kyllä se sitä siis on aktivoinut. Se kävelee mökillä rappusia ihan eri tapaan kuin aikaisemmin. Se on ihan innoissaan niistä rappusista ja pitää niistä kirjaa ja on tietoinen siitä, että kuinka paljon tänään on kiivetty rappusia. Niin onhan siinä niinku selkeästi hyviä pointteja, vaikka se porkkana olisikin se, että näkee tekstiviestit kellosta. Mutta sieltä taviksista ne valuu sitten jossain vaiheessa kaikille. Ja mä en usko, että me ollaan niinku esimerkiksi älyrannekkeiden tai sykevöiden osalta vielä siinä kaikki kohdassa. Siinä vaiheessa, kun meillä on laastari tuossa olkapäässä, niin sit me aletaan olemaan. Mutta ennen kuin se, tai vielä kun se on tämmöinen ja tietyn hintainen, niin me ei olla siinä kaikki kohdassa. Ja sitten tavallaan käyttöliittymän tai sen käyttökokemuksen puolesta, niin se menee samalla tapaa. Eli aluksi on kallis ja vaikea, sitten se on enää kallis, sitten se on halpa ja helppo, ja sitten se on jossain vaiheessa automaattinen. Ja mä tiedän, että jos mä sanon tän nyt ääneen, että siinä vaiheessa kun tulee niitä semmoisia lastuja, mitkä laitetaan tuonne ihon alle, niin mä ensimmäisenä jonossa, niin se aiheuttaa teissä semmoisen reaktion, että ei, älä tee sitä. Mutta mä oikeasti innostun siitä. Se, että meillä on automaattisesti seurata ihan älyttömästi paljon laajempaa kirjoa meidän elintoimintoon, niin jollain tapaa kiinnostelee. Ja mä uskon, että siinä on niin paljon hyötyä suhteessa niihin riskeihin, mä tekisin sen koska tahansa. Mutta se, että taas, että koska se on kaikille käyttökelpoinen, niin se jää nähtäväksi. Sitten ehkä semmoinen tavallaan yhdenlainen tiivistys, että mitkä tähän koko palettiin vaikuttaa, niin mun mielestä se tapojen tukeminen tai niiden muuttaminen, motivaatio, valintojen vaikutusten ymmärtäminen ja sitten se data on ne tärkeimmät palaset tässä ja siitä se jonkinnäköinen kokonaisuus muodostuu. Sitten se, että jos te mietitte sitä, että meillä on hyvinvointivalmentajia tai vaikka ravintoterapeutti, niin eikö se ole tuo sama juttu?
enkä mä sano, että täällä on hyvinvointivalmentajia yleisössäkin, niin en mä sano, että teidän työtä ei 10 vuoden päästä ole, mutta teillä on vähemmän töitä 10 vuoden päästä ja erilaisia töitä. Kyllä näistä niin kuin digitaalisista sovelluksista jossain vaiheessa tulee sellaisia, jotka taklaa suuren osan niistä valmennuskeisseistä. Alkuun tietenkin pienempi ja pitää olla ehkä tällä palvelun käyttäjällä jonkin verran tietoa siitä, mitä tehdään. Mutta sitä tietoakin on helppo antaa sille ihmiselle. Mä uskon, että tuossa voisi lukea tosiaan sovellus tai valmentaja yläpuolella ja puhutaan aika lailla samasta asiasta. Että ainoastaan digitaaliset työkalut on vaan vähän, tai niissä on huonompi käyttöliittymä vielä kuin niissä valmentajissa, mutta ei kauan. Valmentajat ei myöskään skaalaudu silleen samalla tapaa kuin nämä sovellukset. Sitten päästään siihen mielenkiintoiseen osioon. Keskusteluun. Tuossa lukee kysymys, keskustellaan. Heräskö ajatuksia? Onko joku eri mieltä jostain? Tuliko kommentteja, kysymyksiä? Mä nyt tässä jatkuvasti on kyselijänä ja äänes, mutta miten sä näet tämän, kun sä tuossa päätit tähän että hyvinvointivalmentajilla tulee niinku työt muuttumaan, niin minkälainen sun visio on tällaisesta, niinku, käytän nyt termiä positiivinen diskriminaatio, joka tarkoittaa sitä, että näitä valmennuksellisia menetelmiä ja myöskin tietyllä tavalla niinku digitaalisuuden maailmaa viedäänkin sinne, niin kuin erityisesti räätälöitynä, joissa ihmisillä on niin kuin aika laaja-alaisia oman hyvinvointinsa ongelmia. Nythän tämäkin on vähän niin kuin eriarvoistavaa, että näitä valmentajia niin kuin kaikkea riittää niille, jotka on niin kuin muutenkin aika hyvässä tilanteessa. Mutta sitten kun me mennään sinne, jotka on niin kuin sosiaalisesti huono-osaisemmassa tilanteessa, siellä on monenlaista mahdollisesti päihteiden käyttöön liittyvää, mielenterveyden niin kuin, sosiaalisiin suhteisiin liittyvää niin kuin, huolta, niin kuinka näillä valmennusmenetelmillä ja välineillä saataisiin nimenomaan niin kuin heidän elämänsä polkua tuettua parempaan? Mä sanoisin, että ne ratkaisut on vähän erilaisia. Ja mä käytän nyt tässä vaikka semmoista vertausta, että ilman sovelluksia, niin jos me lähdetään sinne personal trainer, niin ei se ratkaise niitä ongelmia. Ne ongelmat on erilaisia. Ja meidän pitää löytää, ja mä en tiedä aiheesta riittävästi, mutta sanotaan, että siellä on asiantuntijoita, jotka nyt ratkaisee niitä ihminen ihmisen kanssa, niin sinne tulee varmasti erilaisia sovelluksia. Mutta sitten samalla mä sanoisin, että kyllähän hyvinvointi, kokonaisvaltainen hyvinvointi, niin kyllä siellä on näitä samoja aiheita, mistä mä puhuin. Siellä on ravintoa, siellä on unta ja liikuntaa. Mutta ne ei ole ehkä varsinkaan alkuvaiheessa, niin siinä keskiössä. Ja nyt on ollut itse asiassa ihan mielenkiintoista nähdä, niin on tullut hyvinvointivalmentajia, jotka on lähtenyt pureutumaan myös tällaisia asiakaskuntia. Juhani Pitkänen esimerkiksi tekee tosi hyvää duunia tuolla saralla. Niin mä luulen, että sinne tulee vain erityyppisiä sovelluksia. Ja me puhuttiin tästä aikaisemmin puhelimessa Villen kanssa, niin mä sitä pohdin vähän, että miten tämmöisissä, niin kyllä mä aloin taipumaan siihen, että sinne tarvitaan jotain ihan muuta kuin mitä me nyt tehdään tällä tavalla urheilukulmalla. Siellä. Joo, Heini Liimatainen Vetreelosta, terve. Nyt on meillä hyviä välineitä helposti mitata sitä liikuntaa ja unta, mutta miten sitä ravintoa saadaan sitä dataa kerättyä? Onko siihen tulossa mitään uusia innovaatioita maailmalta? Sanoisin, että on, mutta mä en ole ihan vakuuttunut niistä vielä. Et siellä on ihan tämmöisiä Star Trek-skannerityyppisiä, että sä skannaat sun ruokaa ja sit se kertoo sit jotain, mutta mä en ihan vielä pidä sitä varmana ja toimivana ratkaisuna, että tällä hetkellä se on valitettavasti se ravintolaskuri tai jollain tapaa arvioidaan sitä, mitä ollaan syöty, mutta siihenkin löytyy, Suomesta löytyy tämmöinen Meal Logger-niminen palvelu, jossa otetaan valokuvia ruoasta, ja aikaisemmin siellä oli valmentaja, joka arvioi siitä summa suurin piirtein, mitä siinä on, ja antoi palautetta siitä. Nykyään siellä on tekoäly taustalla, joka pystyy arvioimaan energiamääriä ja proteiini- ja hiilihydraattimääriä kuvasta. Eli kyllä sielläkin tapahtuu, mutta sanoisin, että se ravinto tulee vähän perässä. Tuossa on niin paljon hankalampaa seurata, mutta ehkä sinnekin joku lastu tuonne nieluun, niin
sillä saataisiin riittävästi tietoa. Muita kysymyksiä? Meillä on hyvin aikaa. Oli liian nopea. Joo, morjesta. Pia Niilola Sininauhaliitolta ruokajonosta osallisuuteen hankkeesta Sokran toimintalinja vitosen tyyppejä, eli vähäosaisuuden ja asunnottomuuden äärellä. Itse työskentelen vahvasti nimenomaan semmoisten digitaalisten kuilujen kaventamisessa. Ja mulla jäi niin kuin, mä huomasin sen, mitä mulla kävi tässä, kun mä kuuntelen sinua, niin mun ensimmäinen ajatus, että mä kuiskailin kaverille tässä, että mulla nousee verenpaine. Että me puhutaan hyväosaisista ihmisistä, hyväosaisille ihmisille räätälöidyistä palveluista, jotka mun näkökulmasta aiheuttaa sen, että se kuilu sinne NS-huono-osaisuuteen kasvaa. Niin miten sä tämmöisenä niin kuin härpäkeproona ja digitalistana ja tätä kautta ajattelemalla, niin miten sä näet sen, että millä tavoin me lähdetään kaventamaan sitä kuilua sen hyvinvoinnin maksimoinnin äärellä digitaalisesti versus se, että meillä on tämä huono-osaisuus. Siellä vähän Tervahaudan Markku jo asiaa avasikin, mutta avaa mulle tätä ajatusta vielä vähän enemmän. Joo. Ensinnäkin, että mulla ei varmasti ole siihen mitään oikeaa ratkaisua muuta kuin se, että maksetaan lisää veroja ja että niiden verorahojen käyttö pitäisi olla järkevämpää ja niitä pitäisi kohdistaa niihin oikeisiin niin kuin kohteisiin. Se on varmaan niin kuin se mun virallinen vastaus. Mutta mä sitten samalla olen samaa mieltä, että se tulee todennäköisesti kasvamaan se kuilu. Koska jos mietitään niin kuin hyvinvointia esimerkiksi, mitä Jenkeissä tehdään kantasolujen kanssa esimerkiksi, niin siellä pystytään hoitamaan kantasoluilla, on sitten Jenkeissä tai pitääkö mennä Meksikon puolelle, niin pystytään hoitamaan ihmisiä, niin kuin käytännössä vaikka jos sulla on polvirikki, niin me pystytään korjaamaan se niillä. Mutta ne on niin kuin silleen 100 000, 500 000. Mullakin on niin kuin se kuilu. En mäkään, niin, mä haluaisin käyttää niitä, mutta en mä voi käyttää niitä. Mä haluaisin mun olkapää kuntoon, mutta ei se onnistu. Enkä mä tiedä. Ei tää ole niin kuin reilua, mitä maailmassa tapahtuu, mutta ei mulla siihen myöskään niin kuin silleen, että tämä on mun mielestä se polku, miten näitä pitää, aina kun tulee uutta teknologiaa, se on kallista, ja sieltä se hiljakseen alkaa valua sinne alaspäin. Meidän pitää olla hereillä siinä, että me ei vaan lopeteta sitä niin kuin halpuuttamista tai unohdeta kokonaan, että meillä on tämmöisiäkin käyttäjäryhmiä. Eli se pitää mielessä koko ajan, mutta että kyllä se tulee aina olemaan kalliita sovelluksia, mitä kaikki ei voi käyttää. Yes, tässä, siellä, no niin, yes. Joo, kiitos Antti. Ja kiitos. Niitä lämmittää sydäntä aina nähdä kehoneet jutut. Sieltä on moni hyvinvointitoimija ponnahtanut itseni ja itse mukaan lukee ja moni muukin varmaan tässä olisi. Ja esitykset samaa mieltä, että oma tausta tosiaan, niin että ensin polte seurata ja testata kaikki laitteet ja kaikki appit ja nykyään työnkuvaa jopa. Ja on kaikista samaa mieltä. Mutta kysymys siitä, että niitä... Että mun mielestä vähän, kun mä mietin, on sellainen visio ja pitääkin kehittää niitä yhä parempi, että miten asiat tehdään paremmin, niin totta kai tulee semmoisia, että miten me päästään yhä laajalaisempaan tilannetunnistukseen, niin kuin eri elintapoja käsitellään samaan aikaan ja pystyttäisiin eri tilanteissa ohjaa monia ihmisiä eteenpäin. Ja nämä visiot on helppo luoda, että se ei ole niin kuin hankala. Haaste on tietysti sitten oikeastaan tulee kustannuksista, että kun me lähdetään vähän miettimään sitä, niin rahasummat nousee äkkiä tosi isoksi. Ja mun mielestä se näkyy siinä kentässä, että sitten meillä on, niin on tämä syömisäppi, meillä on ihan hyvä meal-logger ja meillä on ihan hyvä joku muu, mutta eihän tämmöisille oikeastaan käyttöä käytännön työssä. Niin kun meidän pitäisi aina mahdollisimman, tai on käyttöä, mutta me haluttaisiin sinne mahdollisimman paljon pelaa yhteen, niin onko sinulla jotain ajatusta siitä, että miten saisi, kun me haluttaisiin ei pelkästään syöminen, liikunta, uni, kun ei niilläkään oikein pääse, niin pääsee alkuun, mutta ei pääse pitkälle, siihen pitäisi saada vielä muuta elämää mukaan, niin kuinka paljon tämmöiset maksaa ja kuinka isoja kehityshankkeita nämä sun näkökulmasta on? Koska mun kokemus, kun näitä on tehnyt, niin tosi hienoja visioita, että fiksut ihmiset pystyy tekemään, mutta kyllä me aika äkkiä jossain vaiheessa törmätään siihen, että rahat loppu kesken ja jäi vähän puolivillainen tuote. Niin pystytkö sä visioimaan tähän? Mä odotan, että sulla on rahaa eikä ratkaisuja, mutta tätä niin kuin laaja-alainen versus yhden asian appia ja tämä kustannuspuoli. Joo, hyvä kysymys, tosi hyvä kysymys. Mä sanoisin ehkä heti tuohon alkuun silleen, että Facebookihan haluaisi, että kaikki katsoisi kuvia ja videoita siellä, mutta silti meillä on YouTube ja Instagram, ja tosi jonka Facebook omistaa. Että semmoinen, että sä taklaat kaiken yhtä hyvin kuin se erikoistunut yritys, niin se ei ole mahdollista. Mutta mä sanoisin, että tuossa mun lähestymistapa olisi ehkä rakentaa erilaista kattovalmennusta ja applikaatiota, ja sitten kun me tunnistetaan, että hei, että sulla on unen kanssa vaikka ongelmia, niin sitten me ohjataan sut käyttämään tätä
ja kun ne on suurin piirtein korjattu, niin sitten sä palaat takaisin tai unohdat sen yhden uniäpin sieltä ja jatkat täällä ylhäällä sitä valmennusta. Ne, mä sanoisin, että ne on niin kuin eri ongelmia, mitä yritetään ratkaista. Et toki se olisi mahdollista taklata kaikki, mutta se olisi epätodennäköistä, ja mä teen jonkin verran startup-mentorointia. Mä sanoisin, jos sulla olisi tämmöinen startup-idea, että älä tee sitä, että siinä ei ole mitään järkeä, mutta toki se on mahdollista. Mutta siihen mä ehkä niin kuin sanoisin tähän THL-kulmaankin, niin, tai julkiseen puoleen, mitä yleensä näkee, niin tulee just hyviä visioita ja on hyvä tarkoitus ja ajatellaan, että tämmöistä me tehdään. Niin se ei voi olla täällä kallis ja vaikea kohdassa. Sen on pakko olla täällä loppupäässä, missä on automaattisesti helppoa ja halpaa. Jos me yritetään niin kuin tehdä joku kehityshanke, missä tehdään vähän liian vaikeita juttuja, mitä siitä seuraa? Huono palvelu, mitä kukaan ei käytä. Ja vaikka tässä, niin annan vähän palautetta, vaikka tässä puhuttiin Omakannasta, että se näyttää vähän sinne päin, ja sehän toimii tosi hyvin, ja se on mun mielestä loistava palvelu, mutta silti pitää olla hereillä tässä siinä mielessä, että kuluttajasovellukset alkaa olemaan sillä tasolla, että meidän on pakko niin kuin tavallaan kilpailla sen Facebookin käyttöliittymän ja YouTuben käyttöliittymän kanssa, koska kun ihmiset tottuu hyvään käyttöliittymään, niin vaikka se motivaatio olisi suuri, että sun labratulokset on täällä, niin silti se ärsyttää ja jossain vaiheessa loppuu tai tulee joku toinen kilpailija siihen viereen, jolla on paljon kivempi käyttöliittymä. Niin kyllä toi niinku käytettävyys ja kaikki tämmöinen pitää olla silleen tosi paljon esillä. Se meni jo sivupolulle, mutta... Antti, mä kysyn tähän väliin sulta yhden kysymyksen just tosta, että miten sä niinku ajattelet, että kun tässä on just yksityinen puoli tuottaa näitä sovelluksia kiihtyvällä tahdilla, ja julkinen puoli yrittää jotain, mutta onko sulla niinku, ja tekee ehkä kalliilla ja kankeasti, niin miten ne julkinen ja yksityinen saataisiin niinku toimii paremmin kimppaan? Onko sulla jotain kokemusta siitä, mikä olisi onnistunut projekti, tai miten tätä voisi niinku koordinoida? Se on haastavaa, se on nykyään helpompaa kuin se oli aikaisemmin. Aikaisemmin ehkä kulttuurierot tällaisten yritysten välillä oli, tai julkisen puolen ja yritysten välillä oli niin isot, että se tuntui just kalliilta ja kankealta, ja sitten lopputulos oli huono, niin ei se ollut oikein järkevää. Mutta nyt esimerkiksi noiden rajapintojen avaaminen ja on niinku datan avaamista ja muuta, niin nämä on niinku ne työkalut tavallaan teknisellä puolella, mitkä kannattaa ja mitkä niinku toimia on ihan hyviä. Mutta sitten mä toivoisin julkisen puolella, että ehkä vähän vielä ketteryyttä, vaikka kulttuuri on parantunut, niin pitäisi olla ehkä vieläkin ketterämpi. Ja sitten miten yritykset saa kiinnostumaan vaikka jostain niin kuin julkisen puolen hankkeesta, niin on raha. Että jos te integroidutte tänne, niin saatte rahaa, jos se on niin kuin se tarve, että me halutaan tänne yrityksiä. Toinen vaihtoehto on tehdä sitten jollain tapaa heille muuten kiinnostava. Että joku porkkana siinä pitää olla, mutta olen nähnyt paljon julkisen puolen rajapintoja ja tällaisia, mitkä on vaan niin työläitä, ja sitten se saatu arvo on niin pieni, että ei se vaan niin kuin ole järkevää. Mutta mä luulen, että toikin menee koko ajan eteenpäin. Ja toki sitten taas yksi semmoinen kulma tuohon on nuoret, uudet startupit, jotka on sitten taas julkisen puolen näkökulmasta, niin on varmasti myös riskisijoituksia. Että jos me lähdetään tekemään yhteistyötä jonkun uuden startupin kanssa, todennäköistä on, että sitä ei vuoden päästä enää ole. Niin onko se jotenkin tällaiseen teidän kulttuuriin ja syklittää niin nopeuteen niin liian nopea kuolinaika yritykselle? Onko se liian iso riski ja tällainen? Niin sitä pitää pohtia. Mutta ehkä just tuossa muutamia ideoita. Mulle tuli tähän kommentti mieleen, että toinen motivaattori tämmöiselle oikein isolle yrityksellehän voi olla tämmöinen yhteiskuntavastuu. Tuleeko sulle mieleen mitään tämmöistä vaikka, no mä mietin tätä sosiaalista mediaa, koska sosiaalisuus ja yhteisöllisyys, sehän on tosi tärkeä osa meidän hyvinvointia, niin ootko sä kokenut, että nämä isot somejätit miettisivät sitä, että tuottaako se semmoista niin sanottua hyvää yhteisöllisyyttä, tai onko se tehnyt jotain muuta semmoista komponenttia tänne somepalveluun, joka lisäisi jotenkin hyvinvointia tai terveyttä? Mä kävin mielenkiintoisen keskustelun mun yhden työntekijän kanssa. Se sanoi mulle, että Facebook ei luo mitään arvoa. Ja mulla oli hetkeä, että hetkonen. Et se oli sitä mieltä, että se vaan niinku riistää kaikkea ja näin poispäin. Sitten mä selitin silleen, että itse asiassa mun niinku leskenä oleva äiti, joka viettää suuren ajan ajastaan mökillä,
jos ei sillä olisi Facebookia, se ei tietäisi mitään, mitä sen kaveripiirissä tapahtuu. Sillä olisi tosi vaikea, niin kuin, että se olisi sunnuntaisin puhelu ja se olisi se kontakti. Mutta toi helpottaa sitä, että se pystyy pitämään ihmisiin yhteyttä. Ja mä sanoisin, että se on niin kuin semmoinen sosiaalisen median niin kuin puolella niin kuin semmoinen iso juttu. Ja ne on itse asiassa tekee varmasti paljon hyvää, vaikka se välillä näyttäytyy meille, että ne ohjaa meidän äänestyskäyttäytymistä ja näyttää meille ikäviä mainoksia, mitä me ehkä välttämättä haluttaisiin näyttää, nähdä ja näin poispäin. Mutta isot yritykset on isoja yrityksiä, niillä on varmasti kaiken näköisiä tällaisia kampanjoita, missä he näkyvät hyvin tai hyvänä ja auttavat, mutta mä sanoisin, että isot yritykset ei ole ehkä se, ketä teidän pitäisi, niin kuin, kenen kanssa teidän pitäisi tehdä juttuja, vaan keskisuuret ja pienet. Hyvä, oliko vielä muita kysymyksiä, mitä ei oltu huomattu bongata aikaisemmin tai kommentteja? Jotenkin kun kuuntelen tätä keskustelua, niin tulee semmoinen olo, että pitäisi olla tämmöinen yleinen elämänhallinta-appi. Se meidän hyvinvointisovellus oli kaikilla. Aika lailla se, ja voi sanoa, että se ei toimi. Okay. Mietin niin kuin sitä, kun sitten se sovellus, otetaan kohta kysymys tuosta, se sovellukset voi olla aika hyviä ja yksinkertaisia, mutta se ihminen on jotenkin se heikko lenkki siinä. Se pitäisi vielä saada niin kuin koulutettua siihen, että miten se osaa käyttää sitä tai ylipäätään niin kuin hallita elämäänsä hyvin muuttuvissa tilanteissa. Singulariteetti tulee kohta, niin se ihminen poistuu siitä kuviosta. Okei. Tuolla oli kysymys. Aija Lähdesmäki, Kuntien Tierasta. Ihan sellainen kommentti vaan tähän näin, että meillähän on oikeasti olemassa jo hyviä appeja. Me ei tarvita lisää appeja ihan tolleen nopeasti ajateltuna, mutta se mitä me edelleenkin tarvitaan ja minkä varmaan kaikki tässä huoneessa tietää on se, että me tarvitaan sitä toiminnan muutosta ihan jokaiseen yksikköön, jokaiseen pisteeseen, mitä löytyy ja sitä niin kuin julkiselta puolelta varsinkin, että me niin kuin tarkemmin ehkä mietittäisiin sitä, että miten me hyödynnetään jo niitä olemassa olevia appeja. Et kyllähän me tarvitaan sitä yhteisöllisyyttä, me voidaan käyttää niitä appeja jo siihen, että me niin kuin sen toiminnan muutoksen myötä sitten hyödyntämällä niitä appeja niin saadaan oikeasti aikaiseksi hyvin paljon. Tosi hyvä kommentti. Joo, se on hyvä kommentti. Ylipäätään se, että miten ne löytyy tai edes löytää ne appit. Mulla tuli mieleen semmoinen asia, mitä unohdin kertoa tuohon disclaimeriksi alkuun, niin mä oon myös sitä mieltä, että ammattilaisten rooli on tosi iso, eli ootte varmaan kuullut biohäkkäjistä ja näin poispäin. Mä oon sitä mieltä, että jos joku asia on sulle tärkeä, niin se ei ole niin kuin häkkäyksen arvoinen. Häkkäys on niin kuin tämmöinen oikotie, niin sitä pitäisi oikeasti tehdä fiksusti. Ja kääntöpuoli näissä sovelluksissa on se, että ihmiset itse diagnosoi liikaa ja menee lääkärille ja kertoo, että mulla on tällaiset ongelmat ja mun pitäisi olla tämmöinen lääke tähän vaivaan. Ja se ei ole mun mielestä niin kuin missään nimessä järkevää tai kannustettavaa, niin tämmöisen disclaimerin halusin tässä lopuksi sanoa. Joo. Vielä tuli yksi tämmöinen detalji, tai no en tiedä onko se detalji. Me puhutaan varsinkin tässä osallisuuden edistämisessä niin asiakasosallisuudesta ja siitä, että asiakkaat pystyvät myös vaikuttamaan niihin käyttämiinsä palveluihin, niin onko sulla tietoa, että jos meillä on nyt joku palveluntuottaja, jolla on sitten joku digitaalinen sovellus, niin kerääkö hän myös sitä kautta jotain tietoa, jolla hän sitten tämä toimija kehittää sitä palvelua? Eli pystyykö niin kuin asiakkaat tavallaan sitä sovellusta käyttämällä myös vaikuttamaan siihen sovellukseen tai siihen palveluun? Se riippuu varmasti palveluntuottajasta, mutta kyllä me seurataan esimerkiksi tosi tarkkaan sitä, että kun meillä on paljon ideoita ja asiakkaalla on ideoita, että tämmöinen ominaisuus on vaikka tosi tärkeä. Tämä voi olla teidänkin sovelluksissa olemassa, että tämä pitää olla täällä. Sitten kun katsotaan dataa, niin kukaan ei käytä sitä. Että se on vaan niin kuin täällä ollut tärkeä juttu, mutta käyttäjät ei käytä sitä. Ja saattaa löytyä, että tämä yksi juttu, mikä oli aika pienessä roolissa, niin tämä on itse asiassa isoin, mihin ihmiset niin kuin käyttää eniten aikaansa. Ja mä sanoisin, että nykyään, kiitos GDPR, niin ollaan paljon tarkempia siitä, mitä dataa kerätään ja ei yksilöidä enää. Et se oli jossain vaiheessa, niin nähtiin niin kuin ihan käyttäjästatseja siitä, kuinka paljon joku tietty käyttäjä käyttää aikaa jonkun palvelun parissa. Ja hauskana tarinana voin kertoa tässä, että enää me ei sitä seurata, mutta siis aikoinaan seurattiin, niin WordConnectissa 38 tuntia viikossa oli isoin aika, mitä yksi käyttäjä käytti. Mä en tiedä, oliko se Jussi, mutta siis käytännössä koko työviikko meni siellä meidän palvelussa. Et siellä on niinku myös, sä voit koukuttua tällaisiinkin sovelluksiin vähän liikaa, ja sekään ei ole mun mielestä hyvä juttu. Mutta joo, varmasti keräävät dataa. Ja sitten mä sanoisin, että yksi tärkeä, varsinkin jos sovelluksia tehdään, tai jos mietitään, että miten tätä voitaisiin parantaa, niin on se, että pyydetään käyttäjiä
käyttämään teidän edessä sitä ja katsotaan selän takaa, mitä ne käyttää ja jutellaan niiden kanssa, että ne on niinku niitä isoja asioita. Varsinkin jos joku ei käytä, ei ole ottanut käyttöön sitä sovellusta, niin mennään kattoon sitten, että miksi et sä käytä ja mitä sä teet muuta ja jutellaan niiden ihmisten kanssa. Et sitä kautta yleensä tulee ne löydökset, että me ollaan muuten niinku oman pään sisällä ja omien ajatusten kanssa liikaa, että menkää sinne ulos ja jutelkaa niille teidän käyttäjille. Vielä kysymyksiä? Oliko vielä kysymyksiä ja kommentteja? Täällä on yksi. Yes. Kokeillaan nyt, kun aikaa on. Tarttuen tähän, että ihminen on se ongelma, että ei ole täydellisiä, niin insinööriajatuksissa ehkä helposti sattuu joskus ajattelemaan, että ihmisen ideaali olisi sellainen deterministinen tilakone, joka vaan tekee siirtymiä tilasta ja tilanteesta toiseen. Ja sitten käytettävyyttä ja saavutettavuutta tarvitaan sitä varten, että kun me ei olla täydellisiä, niin jollain tavalla meidät pitäisi saada onnistumaan siinä tarkoitetussa niin kuin tavassa toimia, että me oltaisiin enemmän kuin se deterministinen tilakone. Jos on vähän humaanimpi lähestyminen ihmisen luonteeseen, niin tällainen niin kuin ajatusmalli saattaa herättää jonkinlaista ajatusta, että ikään kuin tässä pyritään jonkinlaiseen kontrolliin. Elikkä tällainen itsensä mittaaminen ja sen pohjalta ratkaisujen tekeminen on jonkinlainen kontrollisuhde. Miten tässä saataisiin enemmän sellainen ehkä hoivaava tai avustava suhde noin niin kuin ihmisen mielessä? Se liittyy mun mielestä just siihen valmennuskulmaan ja siihen, että mitä mä kävin siitä Future Selfistä läpi. Periaatteessa että se, että sulle avataan erilaisin keinoin se tavallaan, mitä nämä sun valinnat todennäköisesti tarkoittaa. Ja siinä on myös sekin, että sitten Ouran ajatus oli jossain vaiheessa, että se kertoo sulle juttuja ja kyllä sieltä jotain tulee oivalluksia. Että ootko huomannut, että näin ja näin ja näin. Ja se on niin kuin paljon mun mielestä humaanimpi lähestymistapa. Ja vaikka mä ymmärrän tämän hyvin tämän näkökulman, että tästä voi tulla tämmöinen hieman psykopaattinen mielikuva, mutta tosi humaanista mä itse yritän suhtautua. Ja se, että vaikka me kuinka yritettäisiin olla koneita, niin ei me olla. Niin kuin se, että mä haen itse dataa, josta mä voin ehkä oppia jotain, ja mulle se ehkä on enemmän se sama juttu, kun meille ärsyntyy joku niihin kysymyksiin, että kysytään tätä samaa juttua, niin kyllä mua ärsyttää se, kun mä katson joka aamu, että taas nukuin huonosti. Et mä yritän motivoida itseäni, enkä silleen, että mä haluan kontrolloida kaikkea, mä haluan vähän elää paremmin. Se on ehkä sille mulle, mutta että kyllä mä oon ehkä enemmän silti insinööri mielellä liikenteessä. Mutta on hyvä pointti ja mun mielestä se liittyy siihen valmennukseen se, että valmentajat on hyviä nimenomaan siinä humani puolessa ja se on heidän etunsa vielä hetken ajan. Moikka. Mä oon tämmönen äärimmäisen kiinnostunut terveysteknologiasta ja opiskelen sitä parhaillaan. Mahtavaa. Ja sen lisäksi, että haluan mainita, että mä en alleviivaa sitä sun mainintaa tuossa, että hyvinvointisovellukset, monet niistä ei tarjoaisi yhteisöllisyyttä. Sen lisäksi mulla on itsellä sellaisia palveluita ja mä voin saada sieltä treenikavereita, pyöräilykavereita, juoksukavereita, monenmoisia. Siellä voi jakaa vinkkejä ja omia tuloksia ja muita. Se kalskahti mun korvaa, halusin sen sanoa, koska... Joo, ehkä siinä on se, että niin kun esimerkiksi jossain Karminin palvelussa, mä tiedän, että ne on jossain siellä syövereissä, mutta ne ei ole kovin niin kun isosti esillä siinä. Joo. Ja mä veikkaan, että se on niin kun käyttölukemissa, niin se on hyvin pieni osa sitä. Mutta onhan niitä, mä vaan näen, että mä sanoisin, että kaikki Facebook-ryhmät ja sellaiset on monelle ihmiselle lähestyttävämpiä. Joo, joo. Sä oot ihan oikeassa. Mutta oli mulla toinen, sitten mulla tuli tuossa mieleen, kun just puhuttiin, ja tässä edelleenkin rouva taisi viitata just siihen, tai toisiksi edellinen, että kun näitä sovelluksia on tosi paljon, niin kun meillä on näin valtava hyvät nämä omakannat ja muut, johon on ihmisillä pääsy, ja vaikka
on oletus tällä hetkellä, että kaikilla on älypuhelimet, joskaan ei niin, että kaikki välttämättä niitä pystyy käyttämään. Meillä on ikääntyvä väestö ja se tulee olemaan ongelma, mutta ihan yhtä lailla odotetaan, että monet pääsyliput, matkaliput, muut, niin kaikilla on puhelimet. Niin toisaalta eikö olisi ihana, kun meillä on upeita tekijöitä Suomessa ja on suuntoa ja muuta, että lähtisikin jotkut isot yritykset tekemään yhteistyössä sit julkisen kanssa sitä, että jonkun omakannan tai omaolon kautta, niin sitä myöten ihmisillä olisi pääsy sit puhelimissa ja sitten se tulisi niinku semmoista kautta semmoinen kaikkien saataville oleva julkinen palvelu. Olisi vielä upeampaa, jos vielä ulkomaalaiset tekijät innostus kanssa, mutta sitten siinä on se kysymys, että miksi ne ei innostu. Niin, sitä täällä voi kysellä nyt. Mä sanoisin, että ne ei ole vielä riittävän isoja näille tekijöille. Se käyttömäärät ei ole riittävän isoja, ne ei näe sitä lisäarvoa, tai sitten siellä ei ole vaan rahaa, minkä takia se maksaa, että se tehdään. Ja sitten tuossa on vielä se, että kaikki nämä firmat yrittää pitää viimeiseen asti kaiken mahdollisen datan, mitä ne saa siitä ihmisestä itsellään. Että se ei ole ensimmäisenä niiden intressilistalla antaa sitä jonnekin muualle. Se on totta, ja se vaatiikin sen tähän tulevaisuuteen, että et se korvataan rahalla. Joo. Kyllä. Hei, kiitos. Meillä alkaa aika loppua. Otetaan yksi nopea kommentti ja Antti voit vastata siihen ja sitten meidän pitää alkaa siirtyä seuraavaan. Sitten mä hiljaa. Joo, kiitos paljon Anniina Kelan kantapalveluista. Oikeastaan ei ole kysymys, vaan kommentti tähän edelliseen, että tosiaan Omakannan oma tietovaranto on sellainen paikka nykyisin, mihinkä voi näissä hyvinvointisovelluksista tallentaa tietoa. Eli sen on tarkoitus koota erilaisia niin kuin eri sovelluksista niitä hyvinvointitietoja. Eli tavallaan siinä on sitä ajatusta, mistä puhuttiin, ja sitten myös Omakantaan jatkossa voi ihan niin kuin näppäillä niitä hyvinvointitietoja, ettei tarvitse olla sovellusta käytössä. Eli tämmöisiä niin kuin tälläkin hetkellä mietitään ja toivotaan, että ne lähtee sitten lentoon jatkossa. Joo, ja siis olen tietoinen tästä, mutta mulle se vaatii sen, että se menee automaattisesti sinne jollain tapaa, niin, mutta sekin varmasti jossain vaiheessa sinne tulee. Hyvä, kiitos tosi paljon. Täällä oli kiva olla. Kiitoksia Antti. Antti on täällä paikalla sitten loppupäivän myös, että jos jää jotain vielä mielen päälle ja haluaa kysyä, niin voi nykäistä hihasta. Ja tuossa itse asiassa yhdessä kommenttipuheenvuorossa tulikin se kysymys eräs siitä, että tämä kommentti, että pitää niin kuin uudistaa koko palvelukulttuuria, että saadaan näitä digisovelluksia ja palveluita paremmin käyttöön. Ja seuraava puheenvuoro käsittelee nimenomaan sitä, eli THL:ssä on käynnistynyt tämmöinen DigiIn-hanke, joka halutaan nyt lyhyesti esitellä, ja siinä on kyse palvelukulttuurin uudistamisesta sote-alalla, ja erikoistutkija Anu Kaihlanen tulee kertomaan. Ole hyvä, Anu. Toimii. Kiitos. Elikkäs, mä ensin ajattelin, kun tämä pyyntö tuli tänne tulla esittelemään tätä hanketta, että mikäs tämä aasin sieltä sitten on. Kun tuli esiin tämä, että puhutaan hyvinvointiteknologiasta ja näistä urheilusovelluksista ja näin, ja sitten tullaan nyt enemmän tähän sote-kontekstiin ja nyt juurikin sitten kysymyksen siitä, että pysyykö kaikki mukana näissä digitalisoituvissa palveluissa, mitä jatkuvalla syötöllä tulee enemmän sote-alallekin, niin yllättävän paljon nyt löysinkin yhtymäkohtia kyllä tuohon edeltävään puhujaan, että oli Antilla mielenkiintoinen esitys. Joo, eli Anu Kaihlanen oli mun nimi ja toimin erikoistutkijana täällä THL:ssä. Tämä DigiIn-hanke alkoi viime vuonna. Tämä on strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke. 3 vuotta on nyt ensimmäinen kausi tässä ja sitten siinä on 3 vuoden tämmöinen jatko-optio sitten tälle hankkeelle vielä sen jälkeen. Ja sen kummempia tuloksia en nyt tullut teille tästä kertomaan, vaan lähinnä nyt esittelen, mistä tässä hankkeessa on kyse. No miksi tätä hanketta nyt lähdettiin suunnittelemaan? No syy nyt on sinänsä aika ilmeinen, että se digitalisoituminen on joka puolella nyt läsnä ja enemmän palveluita tulee sähköiseen muotoon. Ja sekä sitten näiltä palveluita käyttäviltä asiakkailta että sitten niiltä ammattilaisilta sote-alalla, niin se vaatii aika paljon kaikkea uutta osaamista ja asenteita, tietoja, taitoja ja monenmoista. Ja sitten siinä on se vaara, että ihan kaikki ei tässä kehityksessä pysy mukana ja sen takia DigiIn-hanke siis laitettiin alulle, että ruvettaisiin miettimään, että miten niitä sähköisiä palveluita voitaisiin tuottaa niin, että kaikki niihin pääsisi käsiksi ja ne olisi kaikille sopivia. Tässä nyt muutamia tämmöisiä aika
ylätasolla meneviä tavoitteita tälle hankkeelle? No, puhuttiin tästä palvelukulttuurin muutoksesta, se nyt on yksi tämmöinen päätavoite tässä. Eli kun enemmän ne siirtyy tämmöisistä face-to-face-kontakteista, sen rinnalle tulee sähköiset kontaktit asiakkaisiin, ja myöskin sit samalla oletusarvo on se, että asiakas ottaa enemmän itse kontolleen sen oman terveytensä ja sen hoitamisen, niin siinä sekä asiakkaan että ammattilaisen rooli muuttuu aika paljon. Ja tavoite oli myöskin sitten saada parempia sähköisiä palveluita kaikille ja siinä samalla sitten varmistaa, että kaikki pysyisi tosiaan mukana ja sitten etenkin tämmöisessä haavoittuvassa asemassa olevat ryhmät, niin ei ainakaan sitten nämä palvelut, jotka tulee sähköisiin muotoihin, niin lisäisi sitä syrjäytymistä. Me luvattiin hyvin paljon kaiken näköistä siinä meidän hankehakemuksessa. Ja nyt sitten parhaamme mukaan koitetaan sitä noudattaa. Ja no pääasiassa nyt tullaan tekemään ihan, ehkä eniten ihan tieteellistä tutkimusta. Eli tuotetaan tieteellistä tietoa tästä aihealueesta. Sen lisäksi olisi tarkoitus kehittää malli palvelukulttuurin muutoksesta ja tuottaa erilaisia suunnitteluohjeita ja uudelleen suunnitella näitä palveluita, tehdä prototyyppejä, tuottaa tukimateriaaleja, koulutusmateriaaleja, suosituksia ja näin päin pois. Eli aika paljon ollaan luvattu. Vähän paineitakin siitä on ollut ehkä jo. Tässä hankkeessa on 5 tämmöistä toisiaan täydentävää teemaa ja ne tavallaan on myöskin sitten tämän hankkeen tämmöiset työpaketit. Tämä ensimmäinen teema keskittyy näihin itse palveluihin ja niiden kehittämiseen, millaisia niiden palveluiden pitäisi olla. Ja tämä seuraava teema tässä, uudenlainen työkulttuuri, niin se sitten keskittyy enemmän siihen ammattilaisen työhön ja organisaatioiden toimintaa ja miten tämä sähköistyminen muuttaa työtä ja näin. Ja sitten nämä 3 viimeistä viittaa sitten niihin haavoittuviin ryhmiin, mistä tuossa aikaisemmin mainitsin. Eli tavallaan sellaisia ryhmiä, jotka toisaalta voi tosi paljonkin hyötyä siitä, että palvelut menee, tai että on paljon sähköisiä palveluita, mutta toisaalta myöskin sitten he on riskissä syrjäytyä näistä palveluista. Eli siellä on maahanmuuttajat on yksi tämmöinen ryhmä. Ja sen lisäksi sitten ikääntyneet, mikä nyt on ehkä eniten ollut mediassakin aika paljon viime vuosina esillä. Että miten ikääntyneet pärjää näiden palveluiden kanssa. Ja sitten viimeisenä on sosiaalisesti syrjäytyneet, ja tässä tapauksessa puhutaan rikostaustaisista ja sitten mielenterveyskuntoutujista. Ja nyt mä vähän tarkemmin vielä esittelen teille näitä eri teemoja, ja ajattelin, mä pyysin jokaiselta työpaketin vetäjältä muutaman jonkun konkreettisen esimerkin, mitä on jo tehty tai suunnitteilla tai näin, niin mä tulen vähän ehkä konkreettisempi näkemys sitten, että mitä oikein puuhaillaan. No, tämä ensimmäinen teema liittyy tähän käytettävyyteen, eli niiden järjestelmien ja palveluiden käytettävyyteen. Ja tätä pakettia vetää tutkija tohtori Sari Kujala tuolta Aalto-yliopistosta. Ja Sari kertoo, että he muun muassa on nyt, tai heillä tutkimuskysymyksinä on esimerkiksi sellainen, että millainen käyttäjäkokemus kannustaisi näitä ihmisiä pitämään huolta siitä omasta hyvinvoinnistaan ja terveydestään. Se on yksi tämmöinen heidän päätutkimuskysymys. Ja myöskin sitten se, että miten ne palvelut pitäisi suunnitella, jotta ne olisivat mahdollisimman sitten helppokäyttöisiä ja motivoivia ja vielä sitten kustannustehokkaitakin kaiken lisäksi. Ja esimerkiksi oma oloa ja terveyskylää, siihen liittyviä haasteita ja mahdollisia onnistumisia sitten ammattilaisten näkökulmasta he on tutkimassa tässä ja ylipäätään sitten eri palveluiden käyttöönottoa, niiden esteitä ja edistäviä tekijöitä selvitellään. No sitten tämä toinen teema liittyy tähän uuteen työkulttuuriin ja ammattilaisten ja organisaatioiden näkökulmasta siis tarkastellaan aihetta ja itsekin siis työskentelen tässä kyseisessä työpaketissa. Ja tätä vetää tutkimusprofessori Tarja Heponiemi täältä THL:stä. Ja no ensinnäkin
me tässä katsotaan, koska siis suurin osa tällä hetkellä ammattilaisten työajasta menee koneella istumiseen ja näiden sähköisten tietojärjestelmien kanssa touhuamiseen, niin katsotaan näiden, esimerkiksi yksi kysymys on ollut se, että miten mahdollisesti näiden järjestelmien huono käytettävyys ja toisaalta myös sitten se työn kuormitus, näiden yhteisvaikutus, onko sillä jotain yhteyttä siihen, että miten paljon hyötyjä näistä sähköisistä järjestelmistä koetaan olevan. Ja yksi osa tässä työkulttuurin muutoksessa on myöskin sitten tämä ammattilaisten osaaminen, että sitä me tarkastellaan myös. Ja tähän mennessä on esimerkiksi katsottu sellaista asiaa, että miten sairaanhoitajien tiedonhallintaosaaminen vaihtelee eri valmistumisvuosien välillä, että onko se ollut nousujohteista se osaaminen vai ja missä kohtaa on puutteita. Sitten katsotaan johtajien roolia näiden informaatioteknologioiden käyttöönotossa. Ja sitten myöskin katsotaan ihan sitä digisyrjäytymispuolta myöskin sitten tässä paketissa, että miten esimerkiksi asiakkaiden demografiset tekijät ja koettu terveys ja sosioekonominen asema ja se, että miten niitä eri teknologioita on käytössä ja miten niitä osataan käyttää, niin niiden yhteyttä sitten näihin koettuihin hyötyihin on tutkittu myös. No kolmas teema oli tämä monikulttuurisuusteema ja se on tuolla Helsingin yliopistossa ja Anne Kouvonen vetää sitä siellä. Ja he on muun muassa tässä nyt katsonut Suomessa asuvien venäjän kielisten digipalveluiden käyttöä. Ja sen lisäksi he oli tämmöisten kolmannen sektorin tarjoamia, mitäs nämä nyt on, digitukipalveluita, niin näitä sekä näiden palvelun tarjoajien näkökulmasta että niitä käyttävien näkökulmasta on tehty tutkimusta. Neljäs paketti oli ikääntyneet ja miten ikääntyneitä voidaan osallistaa tähän digitalisoituvaan palvelukulttuuriin. Ja tämä paketti on tuolla Jyväskylän yliopistossa ja sitä vetää Sakari Taipale. Ja he katsoo siellä, miten ikääntyneet ylipäätään käyttää digiteknologiaa ja mitkä asiat sitä estää edistää. Ja miten erilaisia teknologisia sovelluksia on otettu käyttöön vanhushoivatyössä. Se on yksi tämmöinen näkökulma. Ja yksi esimerkki, minkä Sakari sanoi, niin he on yhteistyössä tuon ikäinstituutin kanssa nyt tekemässä tämmöistä seurantaa tämmöisestä etäjumppapalvelusta, mitä ikäinstituutti toteuttaa, niin se on heillä työn alla nyt tässä myöskin. Ja sitten viimeinen teema oli nämä sosiaaliset syrjäytyneet. Ja sitä vetää yliopettaja Teemu Rantanen Laureasta. He muun muassa tarkastelee sitä, että miten tämmöiset digipalvelut tämmöisessä vankilassa vapautumisvaiheessa niin ehkäisee pudokkuutta tai vastaavasti voiko olla niin, että ne lisää syrjäytymistä, nämä sähköiset palvelut. Ja he tekevät myöskin sit yhteistyötä rikosseuraamuslaitoksen kanssa tässä. Ja sitten he katsoo näitä mielenterveyskuntoutujien näkökulmasta, että millaisia palveluita he toivoisivat ja tarvitsisivat. Näin. Tässä näkyy vielä nämä kaikki hankkeessa mukana olevat tahot. Ja rahoittaja oli tosiaan strategisen tutkimuksen neuvosto. Ja meidän nettisivut näkyy tuolla alalaidassa. Sieltä voi käydä lisää katsomassa tietoa meidän hankkeesta. Itsekin vastaan mielelläni kysymyksiin, jos sellaisia nyt herää ja jos osaan vastata. Tästä voi tulla tuossa kahvillakin ihan vetää hihasta, jos on jotain ajatuksia heräsi tästä. Niin. Näin, kiitoksia. Kiitos Anu. Tosiaan kahville ollaan ihan pian menossa, mutta aikaa on yhdelle tai kahdelle kysymykselle, eli otetaan täältä. Joo, eli tuossa oli toi ikääntyneiden digitalisaatiohaaste, niin onko tämä nyt sellainen juttu, että kun me mennään 30 vuotta eteenpäin ja näin julmasti sanottuna sitten on lisää ihmisiä siirtynyt tuolle puolen, niin sitten meillä ei enää ole ongelmaa, vai onko tämä ongelma edelleenkin sitten vielä?
No ehkä voisi nyt ajatella, että tämä tietty sukupolvi, ketä nyt on nämä ikääntyneet, niin he on ehkä vähän sinänsä vaikeammassa asemassa kuin vaikka minä olen tästä 40 vuoden päästä tai näin, että ehkä se ei ihan samanlainen se tilanne sitten ole. Mutta tämä nyt pureutuukin tähän ongelmat niin kuin tavallaan, mikä tällä hetkellä on, eikä sinne mieti sitten ehkä sinne 30 vuoden päähän vielä. Jaana Merimiestä, ihan tällaista omakohtaista kokemusta ikääntyvän äidin palveluiden järjestämisessä ja hoitamisessa digitaalisessa maailmassa, joka on tosi haasteellista, joka tulee varmasti jatkuvia 30 vuoden kuluttuakin, koska silloin kun ne ikääntyneet ihmiset vanhenee, vaikka olisi ollut ne digitaidot olemassa, niin välineet muuttuu, ne kehittyy, mutta myöskin taidot heikkenee, kun voimat vähenee. Ja silloin omaiset joutuu astumaan remmiin. Ja miten, niin otaks teillä tässä, katsotaan omaisten näkökulmasta, miten hoidetaan palveluita siinä vaiheessa, kun edunvalvonta ei ole vielä voi olla käytössä, koska toimintakyky on ikään kuin sillä tasolla, että vielä voisi jollain lailla teoriassa ainakin vastata omista asioista, mutta käytännössä ei. Niin miten se tavallaan helpotetaan? Mä oon nyt havainnut tässä ihan, kun tästä asiasta on puhunut ympärillä, että tämähän on hirveän laaja ongelma, ei tämä ole vain yhden ihmisen ongelma, vaan että kaikki, joiden vanhemmat vanhenee, niin kaikki lapset joutuvat tähän maailmaan aikuisena. Et miten tavallaan sitä voidaan helpottaa, koska se on aika iso myöskin työajallinen kysymys, koska ihmisten pitää käyttää vapaa-aikaa tai työaikaa tai jotain niiden asioiden hoitamiseen. Niin katsotteko te sitä näkökulmaa, omaisten näkökulmaa? No mun on ehkä vaikea lähteä tuota ikääntyneet pakettia sinne enempää kommentoimaan, koska en itse siinä työskentele, että Sakari olisi oikea ihminen vastaamaan tähän kysymykseen, mutta toki ne omaiset on hyvin merkittävässä osassa, kun puhutaan ikääntyneistä, että varmastikin, ja jos siinä kuitenkin he tulevat katsomaan niin kuin näitä estäviä ja edistäviä tekijöitä, että miten ikääntyneet näitä teknologioita ottaa haltuun ja muuta, niin varmasti kyllä veikkaan, että tämäkin asia tulee siihen kyllä vahvasti mukaan. Hyvä, kiitoksia. Mutta tosiaan täältä Digiin-hankkeen sivuilta voisit seurata sitä, että miten hanke etenee, mitä tuloksia sieltä saadaan. Ne tosi kiinnostavia tutkimusaiheita kyllä. Ja kiitos esityksestä. No niin, hyvä. Me ollaan valmiita jatkamaan seminaaria täällä salin puolella sekä striimin ääressä. Ja pian mennään esityksiin, mutta sitä ennen tuossa tauolla oli löytynyt tämmöinen pieni penaali, josta jos tunnistaa omakseen, niin voi käydä sitten täältä edestä hakemassa vaikka näiden sessioiden jälkeen. Ja tuossa tuli mieleen myös, että nyt jos tota Antin sovellusta tai taulukkoa nyt katsotaan tarkkaan, niin just tienattiin -1 pistettä kaikki. Tämä iltapäivä kahvilla kello 12 jälkeen, mutta ehkä tämä sisältö sitten antaa meille jotain henkistä hyvää, mikä kompensoi sitä. Ja ensimmäisenä puhujana tulee meille tässä seminaarin jälkeisessä sessiossa Marja Harjumaa esittelemään Stop Dia-mallia ja Pienet teot -sovellusta ja sitä, miten sen avulla on elintapoja pyritty boostaamaan paremmaksi. Ole hyvä, Marja. No niin, terve vaan kaikille. Kertokaa sitten, jos ei kuulu, niin saada vähän mikrofonia lähemmäs. Mutta tosiaan, mä oon Marja Harjumaa VTT:ltä Oulusta ja työskentelen siellä tosiaan erikoistutkijana tämmöisessä datapohjaiset ratkaisut -tiimissä. Ja tänään kerron teille Pienet teot -sovelluksesta ja miten tämä sovellus auttoi hyvinvointia edistäviä elintapoja tulemaan osaksi arkea. Mun esityksen sisältö on semmoinen, että ensiksi kerron tästä Stop Dia-mallista. Ihan yleisesti, että osaatte vähän suhteuttaa sitä, että mihin niin kuin yhteyteen tätä Pienet teot -sovellusta lähdettiin kehittämään. Ja sitten kerron itse sovelluksesta jonkin verran ja myös kokemuksia sovelluksen käytöstä. Tässä on tosiaan kuvassa näkyy sitten tämä meidän Pienet teot -sovellus, jossa käyttäjä selailee sieltä valitsemiaan pieniä tekoja ja merkitsee niitä tehdyksi.
Mutta ensiksi tästä tarpeesta, että miksi tätä StopDia-hanketta lähdettiin perustamaan. Ja sehän on tosiaan STN rahoittama, aivan niin kuin tuo äskeinenkin hanke oli. Ja nehän on tämmöisiä isoja hankkeita, joten tehtävänä on saada aikaa jotakin muutosta yhteiskunnassa. Ja me valittiin siinä aiheeksi se, että me halutaan ennaltaehkäistä tyypin 2 diabeettista. Nyt ihan viimeisinkin diabetesbarometri osoittaa, että tilanne on Suomessa erittäin huono, eli jo sairastuneet potilaatkin jäävät ilman tarpeellista hoitoa ja ohjausta ja seurantaa. Ja tavallaan tämän ennaltaehkäisyn tärkeys niin kuin ymmärretään, mutta käytännössä siihen ei riitä resursseja. Ja yksilön kannalta tietenkin tilanne on huono, koska yksistään riski sairastua tyypin 2 diabetekseen on yhteydessä huonompaan elämänlaatuun. Ja mitä me tässä hankkeessa 3 vuoden aikana sitten tehtiin, eli me kehitettiin myös StopDia-malli. Ja hankkeessa oli mukana siis Itä-Suomen yliopisto, THL ja VTT. Ja meillä oli useita sidosryhmiä siinä, esimerkiksi Itä-Suomen alueen terveydenhuollon toimijoita, paljon yrityksiä ja paljon suomalaisia yhdistyksiä myös. Tämän StopDia-mallin keskeisenä ideana on tunnistaa systemaattisesti riskissä olevat henkilöt ja auttaa heitä terveyskäyttäytymisen muutoksessa, sekä vaikuttamalla suoraan siihen yksilöön, että myös yksilön ympäristöön. Ja lisäksi myös arvioida näiden toimenpiteiden vaikuttavuutta. Ja tällä hetkellä tämä niin kuin toimintatavan jalkauttamisesta keskustellaan eri toimijoiden kanssa. Meillä on mukana on yrityksiä ja on myös suomalaisia julkisia toimijoita. Ja se on herättänyt kyllä laajaa kiinnostusta muun muassa sairaanhoitopiireissä. Mutta vielä nämä keinot eivät ole käytössä. Tässä näkyy tämä StopDia-mallin kulku. Eli siellä ensimmäisenä vaiheena on tämmöinen kansallinen ja alueellinen monikanavainen viestintä. Eli se huomattiin siinä hankkeen aikana, mikä oli tässä THL:n työpaketissa, oli tämä riskissä olevien tavoittaminen ja rekrytoiminen, että se on todella iso työ. Ja se on semmoista työtä, mitä terveydenhuollossa ei olla vielä totuttu ehkä tekemäänkään. Siitä seuraa tämä tosiaankin riskin tunnistamisvaihe, ja meillä se tehtiin niin, että ihmisillä oli mahdollisuus täyttää tämä riskitesti netissä, ja sieltä sitten suoraan ohjattiin hoitajalle ajanvaraukseen. Sitten oli alkumittaukset, eli hoitajan vastaanotto, laboratoriokäynti, ja henkilö sai myös itselleen laboratoriotulokset, joista myös tutkimuksen osallistujat kiitteli aika paljon näistä, että oli todella mukava saada itselle nämä tiedot käyttöön. Sitten meillä oli interventiovaihe, ja siihen kuuluu tämä Pienet teot-sovellus, josta kerron tänään. Sitten meillä oli ryhmäohjaus, mitä Suomessa on kehitetty jo useita vuosia, näitä vaikuttavia ryhmäohjausmenetelmiä, ja sitten myös nämä ympäristön tuuppaustoimet. Nämä ympäristön tuuppaustoimiin liittyvät materiaalit on tällä hetkellä saatavissa Sydänliiton verkkosivuilta, ja myös sitten StopDian verkkosivuilta, jos niitä haluaa käyttää, että ne on lähinnä yrityksille ja tämmöisille toimijoille suunnattu, jotka voi vaikuttaa ihmisten ympäristöihin. Intervention jälkeen sitten loppumittaukset, eli lähtötilanteessa tehdyt alkumittaukset uusitaan. Nyt sitten tähän Pienet teot-sovellukseen. Tässä kuvassa sitten näkyy meidän sovellusta, eli siellä on 3 välilehteä, valitse, selaa ja onnistu. Ja tällä valitse välilehdellä ihminen voi selata niitä pieniä tekoja ja valita niitä omaan muistilistaan. Ja tosiaan tämä sovellus on tämmöinen web-pohjainen sovellus tyypin 2 diabeteksen ennaltaehkäisyyn. Ja se oli meille silloin iso päätös alussa, kun lähdettiin tekemään sitä, että se on nimenomaan web-pohjainen, koska me ajateltiin, että tiedettiinkin, että meidän kohderyhmässä on jo sitten jo vähän ikääntyneempääkin porukkaa, ja heillä on toki älypuhelimia paljon käytössä, mutta ihan semmoiset, mutta niiden käyttö ei ole vielä ehkä niin sujuvaa. Ja varsinkin sitten, että me ei haluttu, että tämä sovelluksen käyttö edellyttää sen sovelluksen erillistä asentamista, vaan että he pääsevät siihen mahdollisimman helposti ja suoraan. Suoraan, joten tehtiin tämmöinen web-pohjainen ratkaisu. Ja kuten kerroinkin, niin sen sovelluksen avulla käyttäjät voi valita itselleen sopivia pieniä terveystekoja. Ja siihen kehitettiin semmoinen kirjasto, jossa oli 13 eri kategoriaa, joiden ajateltiin, tiedettiin teorian pohjalta, että nämä kategoriat vaikuttavat tähän riskin pienenemiseen. Ja ammattilaiset suunnitteli sinne tämmöisiä pieniä terveystekoja. Ja me siinä, niin kuin meidän ajatuksena oli se, että ihmiset tekisivät näitä päivittäisellä
tasolla. Tokihan monet pienet teot on semmoisia, mitä sä voit tehdä monta kertaa päivässä, mutta me yksinkertaistettiin sitä toimintatapaa sillä tavalla, että jos sä teet yhden teon aina niin kuin päivässä ja raportoit sen, niin se on niin kuin riittävä juttu. Ja ylipäänsä siihen suunnitteluun lähdettiin myös semmoisesta positiivisesta ajattelusta ja siitä, että me halutaan tukea ihmisten minäpystyvyyttä ja muodostaa pysyviä terveellisiä tottumuksia. Meillä ehkä siinä taustalla oli semmoista niin kuin aikaisempaa tutkimusta näihin terveyssovelluksiin liittyen, jossa niin kuin haastattelussa monesti huomaa sen, että ihmiset sitten pettyy siihen, kun ei pystykään täyttämään niitä tavoitteita, mitä näissä sovelluksissa on. Ja ne saattaa opettaa ihmisille sitä, että mä pystyn ehkä vähän aikaa keskittymään, mutta sitten taas elämä tulee eteen ja minä olenkin huono ja laiska ja minä en taas pysty siihen ja sitten minä aloitan joskus myöhemmin uudestaan. Niin tässä pyrittiin lähteen tämmöiseen, että jokainen pystyisi tekemään jotakin. Että siellä olisi niin pieniä juttuja, että ne olisi jo tuttujakin asioita osalle ja voisi niitä vahvistaa ja löytää sitten jotakin uutta myös. Tässä on sitten esimerkkejä pienistä teoista. Eli hoidan työpuhelut tänään kävellen, koko lounaan lautasmallin mukaisesti, tai teen seuraavan päivän eväät valmiiksi ennen nukkumaanmenoa ja niin edelleen. Ja THL on kääntänyt tämän kirjaston sitten myös somalin kielelle. Ja se ei pelkästään ollut tämmöistä tekstiilistä kääntämistä, vaan siinähän täytyy ihan miettiä sitten sitä kontekstia ja myös, että mitkä on sitten siinä kulttuurissa niin kuin sopivia pieniä tekoja. Ja tätä on myös pilotoitu sitten täällä Helsingissä. Tämän sovelluksen taustateoria on tämmöinen tavanmuodostusteoria pääasiassa, valittiin tämä. Ja se pohjautuu ihan siihen, että tutkimuksissa on havaittu sitä, että ihmiset, jotka tekee terveellisiä terveystekoja, niin he tekee niitä automaattisesti eikä aina niin tietoisesti. Ja se tavanmuodostusteorian idea on se, että tarvitaan kolme asiaa. Joku tuttu asia, johon sä voit linkittää sen uuden tavan, ja uuden tavan toistaminen aina siinä tilanteessa. Ja sitten joku, se täytyy olla mielekkään tuntunen se suoritus, tai sitten sitä täytyy seurata joku muu semmoinen välitön palkinto. Ja tämä on semmoinen aika tutkimuksellisesti uusi juttu, että mikä on tapa ja mikä on rutiini ja miten ne muodostuu. Että siitä varmaan osaa sitä käyttäytymistieteilijät vielä kertoa enemmän. Muita lähtökohtia sen kehitykselle oli sitten tämä, että meillä on aika laaja kohderyhmä ja me ei saatu heihin niin kuin henkilökohtaista kontaktia muuta kuin sieltä hoitajien kautta. Että se ratkaisu piti toimia mahdollisimman monilla päätelaitteilla ja olla aika helppokäyttöinen, että se voidaan niin kuin itsenäisesti ottaa käyttöön. Ja myös sillä tavalla, että se voidaan automatisoidusti heti aloittaa se käyttö, kun ihmisen niin kuin tiedot laitetaan meidän tutkimusrekisteriin. Ja haluttiin myös tukea sitä käyttöaktiivisuutta tämmöisten muistutusten avulla. Kokemuksia tästä sovelluksen käytöstä, niin käyttöaktiivisuus oli sillä tavalla meidän mielestä ihan onnistunut, että iso osa näistä ihmisistä kävi tässä sovelluksessa, mikä osoittaa, että se ylipäänsä niin kuin oli ihan hyvä, että he sai sen niin kuin auki ja pääsivät sitä katsomaan. Ja itse vastasin näihin asiakaspalautteisiin, mitä tuli, että hyvin vähän oli mitään teknisiä ongelmia. Ja iso osa ihmisistä myös valitsi vähintään yhden pienen teon ja merkitsi sellaisen tehdyksi. Eli tavallaan tällä katsottiin sitä, että he ymmärtäisivät sen perusajatuksen, mikä sen sovelluksessa on. Ja käyttöaktiivisuus tutkimusryhmittäin pysyy aika hyvällä tasolla. Eli vielä puolen vuoden kohdalla yli puolet käytti viikoittain ja sitten vielä ihan lopussakin yli 30% käytti viikoittain. Top-kategoriat oli arjenhallinta, hyvä mieli ja kasvikset. Ja tässä oli ehkä pieni yllätys, että nämä stressihallintaan tai tämmöiseen niin kuin asia, tai just arjenhallintaan ja hyvään mieliin liittyvät asiat nousi tänne kärkeen sitten. Yhteensä tehtiin 64 000 valintaa ja vähän päälle. Mä huomaan, että mulla on aika vähissä, mutta tässä on tosiaan teot myös kategorioita, eli kasvikset, ruokarytmi ja arjenhallinta oli sitten niitä, missä eniten tehtiin niitä tekoja. Ja tosiaan yhteismäärä oli myös tuommoinen aika hurja 1 800 000. Tämän sovelluksen vaikuttavuutta niin edelleen tässä parhaillaan niin kuin tutkitaan. Ja alustavien tulosten mukaan se sovelluksen käyttö yhdessä ryhmäohjauksen kanssa, eli ei yksinään, vaan yhdessä ryhmäohjauksen kanssa paransi tutkimukseen osallistujien ruokavaliota ja kavensi heidän vyötäröään. Ja tämä on nyt se keskimääräinen tulos, mutta nyt työn alla olevissa analyyseissä me sitten katsotaan, että miten se sovelluksen käyttö on vaikuttanut eri tekijöihin.
Nyt sitten, miten tätä stop-dia-mallia jalkautetaan ja viedään eteenpäin, niin tällä hetkellä itse koen, että tämmöinen elintapasairauksien ennaltaehkäisyn infra on Suomessa vähän epäselvä, että mihin se nämä ratkaisut voidaan laittaa. Että tässä nyt tietenkin on nämä, esimerkiksi just tämä sote-digi- ja vimana yhdistyminen ja muut asiat, jotka varmaan tähän niin kuin vaikuttaa, mutta periaatteessa kaikki ratkaisut voidaan ottaa heti käyttöön. Esimerkiksi tämä riskitesti ja benefit-teot sovellus näin kansallisella tasolla, eli kaikille suomalaisille niin kuin yhteisesti, mutta sitten tähän stop-dia-malliin sisältyy myös tämmöisiä paikallisen tason asioita, niin kuin ajanvaraukset ja hoitajan vastaanotot ja labrakäynnit ja mittaukset ja muut, jotka sitten täytyy tehdä siellä alueellisella tasolla. Ja siinä on aina sitten haasteena tietenkin se, että miten ne saadaan sinne paikalliseen palvelurakenteeseen niin kuin tehtyä, koska ne on kuitenkin joka paikassa ihan erilaisia. Mutta esimerkiksi THL:llä on tämmöinen kunta päättää ohjeistus, jossa on mun mielestä ihan hyvin kuvattu sitä, että miten kunta pystyy tekemään terveyspäätöksiä ja seuraamaan niiden vaikutuksia, että tämmöisiä niin kuin paikallisella tasolla voi ottaa sitten käyttöön. Kiitoksia, siinä oli, toivottavasti pysyi aikataulussa. Kiitoksia, Marja. Oliko niin, että se sovellus oli tosiaan niin kuin rajatulla ryhmällä käytössä, että se ei ole yleisessä jaossa ollut koskaan? Joo, kyllä. Eli ei ole tällä hetkellä yleisessä jaossa. Ja meillä tietenkin tutkimuksessa oli myös niin kuin kontrolliryhmä, niin oli hyvin rajattua, että se oli tietyillä. Meillä oli niin kuin 3 tutkimusryhmää, yhteensä noin 3000 ihmistä. Ja 2000 näistä oli se sovellus. Joo, kiinnostava. Heräsikö yleisössä nyt kysymyksiä ja kommentteja? Täällä ainakin heti yksi. Kiitos kiinnostavasta esityksestä. Tämä toi esille sen, että mikä merkitys sillä sosiaalisella puolella on siinä, että miten me saadaan ihmisiä terveyskäyttäytymään. Teknologia tulee hyväksi avuksi. Mulla on kysymys siitä slaidista, jossa näytettiin se poispudonneiden määrä viikoittain. Joo. Tämä. Niin onko siitä tietoa, että minkäänlaista laadullista tietoa, että mistä syistä mahdollisesti eri ihmiset eri vaiheissa tippu tuosta pois? Ja kuvittelinko mä vaan tuon lopun tuossa 50 viikon kohdalla, että kun tuli vuosi täyteen, niin sitten loppu kiinnostus. Meillä ei ole vielä niin kuin katsottu kauhean tarkkaan läpi, niin että meillähän on siellä niin kuin myös laadullista dataa, ja se on kyllä mielenkiintoista. Lähinnä se, että mitä itse sain palautetta sitten tutkimuksen aikana, niin oli se, että ihminen olisi halunnut vaikka siihen ryhmään, eikä päässyt, ja siksi ei halunnut sitten käyttää sitä sovellusta. Tai sitten ylipäänsä se tarkoitus jäi jotenkin epäselväksi, että oli ehkä odotukset, että olisi saanut jonkun semmoisen oikein tiukan painonhallintakuurin, jonka aikana sitten koko loppuelämä tulee kuntoon, ja sitten niin kuin ihmetteli sitä, että nämä teot on mulle niin kuin liian pieniä, että semmoisiakin palautteita tuli sitten sieltä. Mutta en osaa tähän valitettavasti sanoa sitten vielä tarkempaa syytä. Elisa Jyllikoski, Suomen Uusperheiden liitosta, Stepping-hankkeesta, myös hyvinvointisovelluksia ollaan kehittämässä. Katon samatenkin teidän käyttöaktiivisuutta ja näin hyvinvointisovelluksen kehittäjänä tiedän, että on aika haastavaa saada ihmiset innostumaan käyttää, ja meillä on niin kuin oikeastaan mitään järkeä kehittää yhtään mitään digitaalisia palveluja, niin kuin perhepalveluja, joille ihmiset käytä niitä oikeasti. Ja toi on ihan älyttömän korkea toiteja prosentti, että kuka on niin kuin käynyt siellä sovelluksessa. Niin nyt mua kiinnostaa, että miten te olette saaneet näin moni teidän kohderyhmästä käyttämään sitä, että onko se tiedotuksellinen osaaminen vai mikä teidän vahvuus on ollut siitä. Tokihan meillä niin kuin pitää ajatella, että se, että ihminen on päätynyt siihen stop-dia-tutkimukseen, niin se prosessi on ollut jo sinällään heille niin kuin monivaiheinen, että he ovat jo olleet aika sitoutuneita siinä vaiheessa, kun heidät on randomoitu tutkimusryhmään. Että se on varmasti yksi tekijä, että jos olisi ollut vain netissä sillä lailla, että menkää niin kuin käyttämään, jos kiinnostaa, niin ne on yleensä niin kuin tosi niin kuin alhaisia ne prosentit sitten siellä. Mutta me tehtiin sitten se käyttöönotto sillä tavalla, että me lähetettiin jokaiselle semmoinen
linkki siihen sovellukseen, oma henkilökohtainen linkki, joka oli vähän semmoinen kryptinen, että sitä ei voi kukaan muu arvata. Ja ihmiset pääsi siihen sovellukseen sitä linkkiä klikkaamalla. Ja meillä ei ollut täällä mitään sellaisia niin kuin henkilötietoja, mitkä olisi niin kuin estänyt tuon käytön sitten silloin, että se on ollut varmasti yksi syy, että ihmiset ei ole tarvinnut mitään vahvaa tunnistautumista, että se heti laskee sitä, eikä heidän tarvinnut asentaa mitään erillistä sovellusta. Että se oli vain sillä, että sä klikkaat sitä linkkiä ja sitten pääset sinne ja voit tehdä sen, niin kuin merkata ne tehdyksi ja näin poispäin. Jatkaa sitten siitä, että se oli varmaan yksi sellainen asia. Että mehän Lahden ikihyvää porukan kanssa, niin meidän asiantuntijat testasi sitä sovellusta ja just huomasi sen, että ihan semmoinen eri, ihan vaan se, että sulla on käyttäjätunnus ja salasana, joka sun pitää nytkin pienen mobiilin laitteen niin kuin näytölle kirjoittaa, niin se heti vähentää sitä innostusta. Joo, se on hyvä havainto. Varmasti niitä käyttäjätunnuksia ja salasanoja on kymmeniä eri paikkoihin, niin se on melkoinen riesa tahto olla nykyään. Onko vielä, olisi aikaa yhdelle kysymykselle, kommentille? Joo, Tuure Santamäkivuori tämä THL:stä. Tähän samaan kuvioon. Mä ehkä kuuntelin huonosti, mutta kun tässä on nämä kaksi käppyrää, niin onko tämä ohjaus siis pelkkä ryhmäohjaus vai se on siis ryhmäohjaus tähän sovellutuksen käyttöön? Tuossa on aika hämmästyttävä vähän loppujen lopuksi eroa noissa kahdessa jotenkin itsestä tuntuu. Mutta sitten se, että ajatteleeko se, että meidän pitää olla jotenkin tyytymättömiä, kun tuo laskee tuonne kolmasosaan, vai onko näiden ihmisten niin kun käytös jo niin vakiintunut, että ne tarvitsee enää niin kun sovellutuksia muistuttamaan niistä pienistä teoista? Joo, no tästä kuvasta sen verran, että tässä tosiaan tuo digi on siis se ryhmä, joka sai pelkän sovelluksen, ja ohjaus on se, joka sai ryhmämuotoista elintapavalmennusta ja lisäksi sovelluksen. Ja se olikin tässä mielenkiintoista, että ne on melko lailla samanlaiset nämä käyrät, koska yleensä ne, jotka saa myös jotakin kasvatusten tapahtumaa, henkilökohtaista kontaktia, niin yleensä he käyttää myös sitä digia aktiivisemmin. Että se niin kuin ihan ensimmäisenä siihen, mikä se oli se varsinainen kysymys? Joo, niin, että onko ne muodostunut? Joo, kyllä. Eli mä voin toistaa, että onko se tippuva käyrä huono vai hyvä asia siinä suhteessa, että onko se saavuttanut jo sen käyttäytymisen muutoksen? Varsinkin tuo lopun tippuva käyrä voi myös johtua siitä, että sitten kun siellä on alkanut olla näitä loppumittauksia, niin moni on voinut ajatella, että nyt se tutkimus niin kuin päättyi ja sitten ei käytä niin kuin senkään vuoksi sitten enää. Ja se vuosi on ylipäänsä digi-interventiolle niin kuin tosi pitkä aika. Ja ei tästä mun mielestä tarvitse olla huolissaan, että meidän pitäisi vaan paremmin löytää niitä ryhmiä, joille tämmöiset niin kuin digitaaliset jutut sopii ja sitten adaptoida sitä sen mukaan, että mitä ne ihmiset tarvii. Että mun mielestä sitä ei tarvitsisi asettaa vastakkain, että digi vai ohjaus, vai että voi olla kaikenlaisia lähestymistapoja, ja sitten voitaisiin seurata sitä, että mikä vaikuttaa, ja sitten sen mukaan niin kuin modifioida sitten sitä. Ja kyllä siis tutkimuksissa on todettu, että sitten kun se käyttäytymisen muutos tapahtuu, niin sitten myös sovelluksen käyttö voi vähentyä, ja se ei tarkoita, että tämä ei ole vaikuttavaa, vaan just näin, että ne tavat ovat vakiintuneet ja ei tarvitse käyttää sovellusta. Mehän ei haluta, että kukaan on riippuvainen siitä meidän sovelluksesta. Ei olla sillä tavalla niin kuin vaikka Facebook. Hyvä, kiitoksia. Tähän on hyvä päättää tämä puheenvuoro ja siirrytään eteenpäin. Eli Kajaanin ammattikorkeakoulussa on ollut käynnissä DIMMI-hanke, jossa on kehitetty digitaalisia työkaluja nuorten positiivisen mielenterveyden tukemiseen, ja pelialan lehtori Tanja Korhonen tulee kertomaan meille näistä työkaluista. Ole hyvä. No niin, hei vaan kaikille. Ja tosiaan DIMMI-hanke, digitaaliset menetelmät nuorten positiivisen mielenterveyden tukemisessa, tämmöisellä aiheella mennään. Ja tämä hanke on paitsi Kajaanin ammattikorkeakoulun myös DIAK Oulun hanke, ja me ollaan vähän jaettu näitä työpaketteja sitten keskenämme. Ja kohderyhmänä meillä on 16-29-vuotiaat nuoret Kajaanissa, Sotkamossa ja Oulussa. Ja semmoinen iso tavoite tällä hankkeella on tukea nuorten elämänhallinnan taitoja, voimaannuttaa nuoria selviämään semmoisista jokapäiväisistä haasteista ja vahvistaa sitä positiivista mielenterveyttä. Ja miten, niin tuottamalla digitaalisia menetelmiä uusiksi työvälineiksi sinne nuorten parissa toimiville. Ja mitä digitaalisia menetelmiä? Tämmöinen neljä
tehtäväpakettia meillä on tässä hankkeessa ollut. Aletaan olla siellä hankkeen loppupuolella nytten. Aloitettiin tuossa 2018 vuoden alussa ja nyt niin kuin elokuun loppuun tässä vielä mennään. Tästä elämäni pelistä mä ehkä puhun nyt eniten, koska mä sen puolen asiantuntija tässä olen. Eli lähdetään sillä ensin liikkeelle. Pikkusen sitten näytän, mitä muuta hankkeessa on tehty, eli vertaisystävätoimintaa. Sitten meillä on ollut tämmöinen mindfulness-paketti ja asiantuntija ja vertaistuen somekanavat sitten neljäntenä. No, tämä elämäni peli, se on muuten tulossa nyt julkaisuun tämän kuun lopussa toivottavasti. Ja tulee sitten ihan jakoon tuolta pelikauppojen kautta. Se on ilmaiseksi sieltä sitten ladattavissa, että tämä nyt jo tässä vaiheessa tiedoksi. Eli me on lähdetty siitä, että pelit voi olla tämmöinen uudenlainen tapa tavoittaa nuoria. Ja tässä hankkeessa sitten on jatkettu aiempaa työtä, mitä me Kajaanin ammattikorkeakoulussa on tehty. Niin lähdetty tämän elämäni pelin viemään eteenpäin. Ja lähdettiin nyt sitten niin kuin mobiilimaailmaan, eli se olisi siellä kännykän kautta tavoitettavissa. Ja tämä on tämmöinen visuaalinovelli. Se on hyvin tämmöinen tarinallinen tapaus. Ja lähdetään niistä positiivisen mielenterveyden lähtökohdista. Ja ne periaatteet siinä on ollut koko pelin suunnittelussa, että me tehdään sitä peliä nuorten elämänhallinnan tueksi ja toisaalta sit välineeksi ammattilaisen ja nuoren väliseen keskusteluun. Ja pelin kehityksessä meillä on ollut mukana monialainen tiimi, eli ei pelkästään pelitiimi. Jo pelitiimi itsessään on monialainen, me siellä tarvitaan koodaria, graafikkoa, pelisuunnittelua, tuottajaa. Mutta meillä on ollut mukana sitten myöskin mielenterveystyön puolen osaajia ja meillä on ollut mukana itse nuoria myöskin kertomassa, että minkälainen sen pelin tulisi olla. Ja tässä pelissä erityisesti nämä tarinat, ne on nuorten itsensä kirjoittamia, eli me lähdettiin semmoisilla työpajoilla liikkeelle, jossa nuoret pääsi itse kertoa tarinoita ja sitten toisaalta myöskin pelisuunnittelijana oli nuori ihminen, joka sitten niistä tarinoista kokosi tämän pelin tarinat. Ja tavoitteena on herättää uusia ajatuksia tämmöisiin päivittäisiin päätöksentekoon ja ongelmatilanteisiin liittyen, mitä siellä nuoren elämässä voi olla. Ja sitten siinä pelissä kohdataan myöskin ne seuraukset, että mitä niistä päätöksistä sitten seuraa. Semmoinen ehkä detalji voin tässä vaiheessa sanoa, että oli mielenkiintoista havaita, kun nuoret itse oli siinä tiimissä tekemässä, niin he aika paljon niin kuin rankkas pois semmoisia rankkoja tarinoita, joita me ehkä oltaisiin aikuiset haluttu sinne enemmän mukaan, kun me ajateltiin, että niiden kautta ehkä heräisi niitä ajatuksia ja muistoja jostain kipeistäkin tilanteesta, mutta ehkä se positiivinen mielenterveys kuitenkin, kun oli se teema, niin he itsekin nosti sieltä vaan semmoisia enemmän onnistuvia tarinoita mukaan. No, miten tätä peliä käytetään? Tähän on kehitetty toimintamallia yhteistyössä erilaisten nuorten parissa toimivien henkilöiden kanssa ja tässä on löydetty 4 erilaista tapaa nyt tähän mennessä, miten sitä voi käyttää. Eli toki tämmöinen itsenäinen pelaaminen, että nuori pelaa itsekseen. Ja sitten jos on aikuisen kanssa, esimerkiksi vaikka kuraattorin tai psykologin, minkä tahansa kanssa on joku vastaanottotapaaminen, niin siellä voidaan keskustella sitten sen pelin teemoista, mitä ajatuksia se on herättänyt. Toisaalta sitten pelaaminen yhdessä aikuisen kanssa jossain tilanteessa, ja siinä voidaan niin kuin käydä sitä tarinaa yhdessä läpi keskustellen. Ja tämmöinen tuotiin esille, että sen kautta haluttiin rakentaa yhteistyötä, ja sitten vahvistaa semmoista luottamusta, keskinäistä luottamusta sen pelaamisen kautta. Sitten ryhmässä pelaaminen, tämä ehkä sopii enemmän jonnekin vaikka koulumaailmaan, niin siellä semmoisena yhteisöllisenä ennaltaehkäisevänä toimintamuotona. Ja sitten oli vielä tämmöinen pienryhmä pelaaminen, että siinä pikkuryhmässä pelataan ja keskustellaan niistä valinnoista, mitä tehdään, niin siinä niin kun näkee, että mitä mieltä ne muut on ja saa toisaalta ehkä vertaistukea, voi kertoa omista kokemuksista ja ehkä nostaa keskusteluun vähän semmoisia herkkiäkin aiheita. Nyt se hyppäsi jonnekin pimeyteen. Ja tätä peliä on tässä kehityksen aikana pilotoitu eri vaiheissa, eli me on kehitetty sitä vähittäin ja aina testattu niitä versioita sitten nuorilla. Ja näitä pilotteja on sitten mennyt esimerkiksi nuorisotyöntekijöiden kautta sitten tuonne kentälle. Paljon on ollut etsivän nuorisotyön ihmisiä meillä mukana. Ja sitten ne nuoret sieltä on löytynyt siihen sitten pelaamaan ja he on just näitä eri mallisia toimintamuotoja siellä käyttäneet näiden nuorten kanssa. Me on kerätty toki palautetta ja laadullista tietoa, me on kehitetty peliä eteenpäin aina sen,
sen mukaan, että minkälaista palautetta me on saatu ja toiveita myöskin sieltä kentältä. Mutta sitten me ollaan tehty myös tämmöinen positiivisen mielenterveyden mittaus, tämmöinen lyhyt VEMWEBS, tuolla alhaalla lukee toi pitempi termi, niin mittaukset siinä alussa ja lopussa. Siinä on tietysti aina tämmöisellä kaavakemittauksella se, että no onko se peli vaikuttanut nyt mitenkään siihen tilanteeseen, onko elämässä jotakin muuta, voi paljon kyseenalaistaa sitä, mutta haluttiin nyt jotenkin edes mitata sitä, että onko tällä mitään vaikutusta. Ja sen aineiston käsittely meillä on nyt menossa, että tuloksia sitten on varmaan tässä kevään aikana täältä tulossa. Ja tosiaan se julkaisu on tulossa pian, että sekä Android- että iOS-laitteille tulee, että tulee sinne sovelluskauppoihin sitten tarjolle. Ja koska hankkeella, ESR-hankkeella toimitaan, niin ilmaiseksi on ladattavissa. Semmoisia toiveita kyllä on tullut jo tässä vaiheessa meidän pilottipaikoista, että just ehkä niitä asiantuntijatkin kaipaisivat niitä rankkoja tarinoita, mitä meillä alussa oli, niin sinne takaisin mukaan. Ja mietitään, että mitä kautta me niitä sitten sinne saataisiin, niin ehkä se on sitten jatkohankkeen paikka tai joku, missä me sitten saadaan vielä edelleen kehitettyä, mutta saataisiin nyt tämä eka versio sitten tarjolle kaikille. No, mennään sitten eteenpäin näihin muihin tehtäväpaketteihin. Toinen semmoinen, missä itse olen ollut enemmän mukana, on ollut tämä mindfulness, tietoisuustaidot. Ja siinä on periaatteena ollut se, että me on lähdetty kouluttaa niitä nuorison parissa toimivia mindfulnessin ohjaamiseen sit siinä nuorten kanssa ja myöskin pilotoitu tätä toimintaa. Siellä on ollut hyvin erilaisia toimintatapoja. On pidetty niin kuin tämmöisiä one-to-one yksilötilaisuuksia ja sitten on myöskin ollut ryhmäohjausta. Ja tätä on myöskin arvioitu tuolla samalla positiivisen mielenterveyden mittarilla sitten siellä piloteissa. Mutta sitten toinen, missä mä ehkä enemmän olen ollut mukana, on vielä tämä sisällön suunnittelu tämmöiseen tietoisuustaito mindfulness-peliin. Eli nämä kuvat, mitä tässä on, niin ne on tämmöisiä ehkä tässä vaiheessa enemmän kuvituskuvia, koska me ei ole vielä päästy sitä ihan toteuttamaan, mutta on lähdetty suunnittelemaan peliä, jonka kautta me voitaisiin innostaa nuoria itsenäisyyteen tämmöiseen mindfulness-harjoitukseen. Niin kuin tässä on kuultu monessa puheenvuorossa, niin aina tarvitsisi jotakin tukea ja jeesiä siihen, ja varsinkin nuorten parissa, niin miten me saataisiin ehkä sitä rahoittumisen hetkeä sinne aikaiseksi, niin voisi olla sitten se sovellus siinä tukena. Joitakin tämmöisiä löytyy, mutta ei peliä, ja me lähdetään ehkä enemmän mieluiten just sen pelin kautta, hyvin tämmöisen tarinallisen ja visuaalisesti nätin pelin kautta liikkeelle. Ja tässä on myöskin sama idea, eli juurikin nyt tänä keväänä lähdetään nuorten parissa sitten tekemään tätä suunnittelua yhdessä ja kysymään heiltä, että mitä sen pelin pitäisi olla ja miltä se pitäisi näyttää. Eli lähdetään työpajossa heidän kanssa yhdessä miettimään, että minkälainen se peli tässä ympärillä olisi, että se olisi kiinnostava. No sitten toi DIAC Oulussa on enemmän pyörittänyt vertaisystävätoimintaa ja miten se sitten on ollut digitaalista, niin siitä kohta vähän, mutta nyt ollaan siinäkin jo semmoisessa vaiheessa, että on saatu jalkautettua se tuonne muille toimijoille, että Kajaanissa esimerkiksi toi kulttuuripaja Marilyn on ottanut sitten se vertaisystävät toiminnan omakseen. Mutta siinä on hyödynnetty paljon somea, siinä oli itse asiassa tämmöinen Instagram-profiili oli näillä vertaisystävillä siinä vaiheessa, kun niitä pystyi siinä hakemaan. Meillä oli ehkä semmoinen ongelma tässä, niin kuin varmaan monesti tämmöisissä on, että ystävää etsiviä oli enemmän kuin niitä vertaisystäviä. Että vertaisystävät sai koulutuksen ihan siihen kun lähtivät. Ja sitten kuitenkin niin kuin on saatu aika hyviä palautteita sitten sekä näiltä vertaisystäviltä ja sitten näiltä ystävää etsiviltä tästä toiminnasta. Osalla se on ollut tämmöistä someystävyyttä, on saatettu olla eri paikkakunnillakin pietty yhteyttä eri välineiden kautta, mutta osa sitten on päässyt tapaamaan face to face ja tullut sitten ehkä siitä semmoista niin kuin reaalimaailman ystävyyttä myös mukaan. No vertaisystävyysverkossa, niin semmoisia asioita niin kuin tullut tässä esille, että se voi auttaa hallitsemaan stressiä, voi tuoda tämmöistä niin kuin tukea ongelmissa ja sairauksissa esimerkiksi. Kaikki jakaa sen auttajan ja autettavan roolin siinä. No sinne nettiin on helppo ja nopea mennä. Ja sitten ehkä helpompi hakea tukea asioihin, joita häpeää, niin vaikka alussa sen verkon kautta. No sitten viimeisenä asiantuntija- ja vertaistuen somekanavat. Ja tämä on myöskin ollut enemmän sen DIAC Oulun heiniä.
Ja tässä on tehty kysely nuorille keväällä 2019 ja kartoitettiin näitä nuorten vertaistuen somekanavia, eli mitä ne nuoret niin kuin tämmöisenä vertaistukikanavina oikeastaan käyttää. Tässä vastasi 78 nuorta kyselyyn, enimmäkseen Oulusta, sitten jonkin verran Kajaanista ja muilta paikkakunnilta. No, ihan näitä tuttuja somekanavia täällä paljon on, eli WhatsApp, Instagram, Snapchat, Facebook ja YouTube oli suosituimpia, mutta sitten tuli tämmöisiä vähän niin kuin pienempiä ja ehkä osin uudempiakin juttuja, eli tämmöisiä mainittiin kuin Demi, Steam, TikTok, Discord ja Yodel. Eli jopa joka kymmenes nuori kokee saaneensa niiden kautta jotain vertaistukea. Ja sitten vain joka viides nuori kokee saavansa vertaistukea chat-palveluista. Ja sitten se oli jännä huomata, että nuoret vaikuttaa käyttävän eniten sellaisia vertaistuen somekanavia, joissa etupäässä kuitenkin toimitaan omalla nimellä. Että ne ei välttämättä ole niitä suosituimpia, missä ollaan anonyyminä, koska ei se ole ehkä sit niin uskottavaa heillekään. Joo, tässä tiivissä paketissa, mitä Dimmissä on tehty. Meitä voit seurata Instagramissa, Facebookissa ja meillä on tulossa loppuseminaari Oulussa 8.5. ja multa saa lisätietoja. Kiitos. Kiitoksia. Heräsikö teillä heti kysymyksiä ja kommentteja tähän esitykseen? Itse huomasin just tuon, okei, sieltä otetaan. Joo, sieltä tulee mikki takaa. Moikka, Kiia Kluskov THL:ltä. Mä jäin kiinnostamaan toi tietoisuustaidot ja se pelillistäminen, ja mäkin haluan pelata sellaista. Se oli vasta alkuvaiheessa, mutta pystytkö se yhtään kertoa siitä niin kuin lisää, että mitä siinä tehdään tai mitä siinä tapahtuu, minkälaisia ideoita teillä on? Okei, joo. Mä voin kertoa sen perusidean, mikä on ehkä meidän niin kuin oma lähtökohtaidea, mutta me annetaan vielä niille nuorille tilaa, että me tullaan esittämään ainakin kolme eri variaatiota, jota he voi sitten lähteä niin kuin myöskin miettimään eteenpäin. Mutta meillä on tämmöinen tietoisuuden saari-ajattelu siinä, että lähdetään tämmöistä niin kuin ehkä maagista maailmaa tavoittelemaan, joka ei ole niin reaalimaailma. Ja ne hahmotkaan siellä ei ole ehkä ihmisiä, vaan ne on ihan jotakin muuta. Ja tätäkin me tullaan nuorilta kysymään, että mikä olisi hyvä hahmo. Ja lähdetään sitten niin kuin semmoisena polkuna, steppeinä eteenpäin sitä. Ja ne mindfulness-harjoitukset tulee hyvin pieninä siellä alussa, semmoisina pieninä. Laitetaan se hahmo hengittämään, keskittymään hengityksiin tai kuuntelee ääniä. Ja samalla niin kuin ehkä me toivotaan, että se myöskin se pelaaja tekisi sen harjoituksen siinä niin kuin samalla. Eihän me voida sitä todentaa, ellei me laiteta jotain anturia siihen kiinni, mutta se on ehkä niin kuin liian kaukaa haettua tässä vaiheessa. Se olisi ehkä semmoinen tosi hieno ajatus sitten siellä lopussa. Mutta näin sitten edeten, niin tavallaan se pelaaja kasvattaa sen hahmon resilienssiä siellä, eli se ehkä kohtaa jotain vaikeuksia, siellä voi tulla myrskyä, siellä voi tulla jotain semmoista pelottavaakin siinä välillä, ja sitten aina sillä mindfulness-harjoituksella saadaan tietyllä tavalla tasautettua ja palautettua se turvajärjestelmä käyttöön, ja se resilienssi kasvaa ja pääsee kohti saarta. Ja mikä siinä saaressa, mikä me on ajateltu, että mikä siellä on se pointti, niin siellä olisi niinku muita pelaajia. Eli sun pitää ensin käydä tietty polku läpi, että sä lopulta niin kun tavoitat ne muutkin. Sä tiedät, näet, ehkä pystyt kommunikoimaan jollakin omalla kielellä siellä matkan varrella, mutta sitten sä niin kun vasta saaressa ehkä niin kun tapaat ne muut, ketkä pelaa. Kiitos. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että tämmöinen digisovellus saattaa päätyä ihan muuhun käyttöön, eli keski-ikäisen käyttöön tai vähän vanhemman kuin tuommoisen nuoren, mitä te olette alun alkaen ajatellut. Onko teillä, ketkä niitä pelejä niin kuin käytännössä tekee? Onko ne teidän opiskelijat, jotka koodaa vai? Joo, no me on hankkeessa käytetty opiskelijatyövoimaa kyllä, mutta sitten niin kuin me on palkattu tiimi. Ja täytyy sanoa, että meillä on niin hyviä opiskelijoita tai valmistumia opiskelijoita, jotka on vasta niin kuin tutkinnon tehnyt, niin heitä on saatu sitten tiimiin mukaan. Että kyllä niin kuin tekijätkin on aika nuoria itse, menee ihan tuohon kohderyhmäporukkaan. Hyvä. Oliko muita ajatuksia, huomioita, kysymyksiä, kommentteja vielä yleisöstä? On muutamalle ihan hyvin aikaa. Oliko siellä, millaisia asioita ne nuoret niin kuin koki hyödyllisinä siinä elämäni pelissä? Et mitä sieltä, mitä he on niin kuin kertonut, että mitä oivalluksia sieltä tuli? No se ainakin, että sen pelin kautta on pystynyt keskustelemaan helpommin jossain. Me on aikaisemmin käytetty tätä enemmän tuolla mielenterveyden
mielenterveystyön puolella. Mä en välttämättä puhu oikeilla termeillä, kun mä oon insinööritaustalta, ymmärtäkää minua. Niin siellä sitten niin tavallaan se nuoret antoi sitä palautetta, että kun pelissä oli joku heidän elämää koskettava, läheltä koskettava tilanne, niin oli helpompi ensin puhua siitä pelistä, pelihahmosta, ja sitten niin kuin viedä sitä keskustelua ehkä siihen omaan elämään. Ja sitten semmoinenkin tuli palaute, että oli kuulemma hauska tehdä juuri semmoisia päinvastaisia valintoja, kun tekisi omassa elämässä ja nähdä, että mihin se vie. Joo, kiinnostava havainto. Eli oliko sulla Anna mikki vielä? On. Ei. Eli tästä. Anteeksi. No niin, mä oon jo vakio kommentoija. Onko tässä niinku ajatuksena, että jos täällä pelimaailmoissa jonkinlaista vertaistukea saa, niin se pelimaailma itsessään on riittävä virittämään ihmiset sellaiseen turvalliseen vertaistukiympäristöön, jossa ihmiset tietää, tai nämä pelaajat tietää tietyt normit, joiden puitteissa toimitaan. Eli riittääkö se torjumaan myöskin, vai onko tässä jonkinlaista kauhuskenaariota, että tämä vaan niin kuin tarjoaa uuden maailman nettikiusaamiselle tai vastaavaan? No en usko. No elämäni peli on ihan yksilöpeli, eli sitä pelataan vaan yksin, että siellä ei ole niin kuin, siinä ei ole tavallaan niitä muita pelaajia, eikä semmoista ehkä yhteisöä siinä ympärillä. Tuossa mindfulness-pelissä on se yhteisöllisyys ja sosiaalisuus siinä niin kuin tarkoitus rakentaa sisälle, että siellä on myös muut pelaajat. Me on mietitty kyllä siinä sitä kommunikaatiota, että me ehkä tehdään semmoinen kommunikaatiomenetelmä, joka ei ole ihan tätä kieltä. Se on jotakin muuta. En tiedä vastasinko, mutta kiitos. Täällä oli muutama kysymys, mutta loppuuko meillä aika? Otetaan niin kuin putkeen ne kysymykset ja sitten katsotaan, että ehdit vastata. Eli jos sanot siitä heti ja sitten toinen perään. Niin. Mulla oli ihan semmoinen kysymys vaan, että mitä näille peleille, siis sekä sinulle että edelliselle puhujalle, että mitä näille peleille tapahtuu sen jälkeen, kun nämä hankkeet on ohi? Että täällä on kuitenkin pelikaupassa ja edellinen oli web-sovellus, mutta olemassa kuitenkin, että ajatellen taas jälleen kerran tätä niin kuin meidän kansallista elinvoimaa myöskin siinä, että onko tässä niin kuin yrityksiä mukana, jotka sitten ehkä niin kuin jatkaa kehittämistä tai jotain sellaista, koska meillähän on nyt jo paljon semmoisia tutkimushankkeissa syntyneitä pelejä, jotka on sitten vaan niin kuin jääneet unholaan sen jälkeen, ja siihen on kuitenkin käytetty aika paljon yhteiskunnan rahaa, että siitä näkökulmasta niin kuin ihan kiinnostaisi tietää. Joo, kiitos, ja otetaan se toinen kysymys tosiaan perään. Mulla on lyhyt kysymys. Mä olisin vaan kysynyt, millä tasolla se pelillisyys näkyy? Millä tasolla? Mitä tarkoitat? Tarkoitan, että onko se niin kuin, siis se tuskin on mikä Angry Birds-tasoinen, voisin kuvitella, että siellä lentelee mitään. Siis se pelillisyyden osuus siinä. Miten taitavia opiskelijoita sulla on siellä? No niin. Ilmaisia työntekijöitä. Joo, eli tästä jatkuvuudesta, miten pelit niin kuin pidetään elossa ja kehittymässä edelleen. Se on yksi haaste aina tämmöisissä projekteissa. Toki me Kajaanin ammattikorkeakouluna ollaan niin kuin sitouduttu ylläpitämään sitä peliä vielä jonkun aikaa hankkeen jälkeen, että ne niin kuin pysyy vielä toiminnassa. Mutta näissä on ehkä se haaste, että sitten jos se yritys joku haluaa siitä ottaa sen kopin, niin sen pitäisi myös miettiä se kaupallistamispuoli. Eli mistä se tuo sen rahan. Ei mikään yritys ottaa sitä ylläpitoa ilman, että se saisi siitä kompensaation. Niin jos sen puolen niin kuin ratkaisee, niin sit sieltä löytyy kyllä niitä ylläpitäjiä. Mutta meillä on niin kuin omakin intressi ja mielenkiinto näitä pitää yllä, ja ollaan elämäni peliäkin eka versio kehitetty 2011, että olemme niin kuin aika kauan tätä pyörää vähän aina eteenpäin viety ja halutaan viedä yhä eteenpäin. Ja sitten millä tasolla ne pelit meillä on. Elämäni peli, se on visuaalinoveli. Mun mielestä graafisesti se on ihan kiva, ja meillä oli semmoinen peli, kaupallinen peli kuin Episode siinä niin kuin mallina. Ei se toki episoden tasoinen ole, mutta kuitenkin niin kuin sinänsä niin näin testaajilta ja pelaajilta on tullut siitä ihan hyvää palautetta, että ei he niin kuin ole mitenkään sitä niin kuin ulkoasua tai tämmöistä niin kuin mollannut. Että oikeastaan sitä ehkä ne testaajat aika vähän on kommentoinut, näin sanoisi. Ja tästä mindfulness-pelistä niin mä ehkä odotan vielä enemmän semmoista niin kuin visuaalisempaa, ja niin kuin se todellakin on niin kuin peli edellä mennään, että saataisiin se kiinnostus heräämään siihen aiheeseen. Hyvä, kiitoksia Tanja.
Ja sitten siirrytään seuraavaan esitykseen, jonka aihe on jo tässä noussutkin muutamaan otteeseen esille keskusteluissa, kysymyksissä ja kommenteissa, eli kuuluuko digi hyvää osaisille. Ja meille puhumaan tulee Mark IT-verkoston perustaja Pia Niilola Sininauha Liitosta. Ole hyvä. Morjesta. Korjaan siis, että me ollaan näppärästi Margit-verkosto, koska Margit on hirveän paljon helpompi sanoa kuin Marg IT. Mutta ensimmäiseksi mä esittelen teille Sepon. Olkaa hyvä. Seppo. Seppo tulee kulkemaan minun esityksessäni paljonkin mukana. Otetaan diat. Jes, saatko tähän näytölle vielä ne kommentit itselleni sieltä näkyviin? Voin kyllä toki mennä ilman kommentteja vetää ihan hatusta, että mitä sanoin. Eli niissä dioissa, kun sä... No niin, mennään vaan niillä. Kyllä mä muistan, mitä mun piti puhua. Okei, ja tästä vehkeestä painamalla toimii. Hyvä. Me ollaan oltu rakentamassa digitaalista turvaverkkoa tässä nyt ruokajonosta osallisuuteen hankkeeseen Sininauhaliitolla parin vuoden ajan. Ja tämmöinen hirveän fiksu nainen kuin Francesca Bria Barcelonasta, joka on tutkimuksen tohtorisnaisia ja Barcelonan teknologian ja digitaalisten innovaatioiden kehittämispäällikkö on todennut, että digitaalisen vallankumouksen täytyy palvella aidosti monia, ei vain harvoja. Risto Kaikkonen sanoi tämmöisessä hyvinvointipamfletissaan muutama vuosi sitten hyvin osuvasti, että näistä digitaalisista ratkaisuista ja sovelluksista aika iso osa näyttää siltä, että hyväosaiset suunnittelevat toiselle hyväosaiselle palveluita. Mua naurattaa kommentoinnissa toi näyttää hieman siltä. Jos mä kehtaan olla agitaattori, niin mä sanon, että se itse asiassa näyttää aika paljonkin siltä. Sitten toi äskeinen Seppo ilmoittaa mulle, että mä en koske tuohon laitteeseen, vie se pois. Seppo kokee olevansa digikyykytetty ja Seppo on mun asiakas. Miksi meidän pitää puhua ihan jokaisen digitaidoista? No sen takia, että ne on uusia kansalaistaitoja. Meillä on valtiovalta tehnyt hienoja päätöksiä siitä, kuinka meidän tulee digitalisoida palvelut, kuinka erilaiset sähköiset palvelut tulevat olemaan tätä päivää. Kaikkien kansalaisten on osallistuttava niihin ja asioitava niissä. Meidän viihde kulutetaan tällä hetkellä suurimmalta osalta älylaitteista. On kysymyksessä tietokone, älytelevisio, kännykkä, puhelin. Kuuntelen mä kirjaa, katon mä leffaa, Emmerdaalet, kuule kaikki, ne löytyy koneelta. Vapaa-aika on muuttunut. Kun mä mietin, että nyt mä oon halunnut harrastaa 2 vuotta zumbaa ja mä mietin, että missä hitsissä mä pääsen zumbaamaan, niin en mä mene katsoa sinne mun lähiyhteisökeskuksen ilmoitustaululle sieltä lappua, että ooo, täällä olisi torstaina zumbaa. Ei. Mä pistän Googleen zumba Itä-Helsinki ja tadaa, mä löydän sen mun zumbaryhmän siinä vaiheessa. Lisäksi me matkustetaan julkisilla liikennevälineillä. Meillä on vähentynyt ihan hirveästi
asiakaspalvelu junista, raitiovaunuista, busseista. Moni ostaa älypuhelimella sen lippunsa. Ja kun sä Keravalta keskellä yötä alat hipsimään kotiin ja mietit, että tästä nyt kotiin lähtisin ja voi että täällä on nyt se ainoa mahdollinen lippuautomaatti epäkunnossa, niin sä otat sen puhelimen. Jos sulla ei ole sitä puhelinta, jos sulla ei ole sitä puheaikaa tai sulla ei ole sitä verkkoa, ei siitä puhelimesta ole mitään hyötyä, et sä saa sitä sun lippua sieltä. No, kasassa on isoja ammattilaisia. Meidän viestintä, vuorovaikutus ja työ on muuttunut sähköiseksi. Vaikka me tehtäisiin kuin paljon asiakastyötä, meillä on hienot asiakastyöjärjestelmät. Me kommunikoidaan kavereiden kanssa siellä sähköpostilla tai Slackerissa tai laitetaan kuule Trellon taululle, että mitä pitäisi tehdä. Koko yhteiskunta on muuttunut ja se koskettaa meitä kaikkia. Meillä on siis ESR-hanke, toimintalinja 5 Sokralla, ruokainnosta osallisuuteen. Ja kun tämä hanke alkoi, niin me otettiin kokonaisotos meidän ruoka-avun äärellä käyviltä asiakkailta. Eli noin 600 asiakasta haastateltiin. Ja kaikilta kysyttiin tiettyjä kysymyksiä ja minuahan eritoten kiinnosti tämä digitalisaatio näissä. Ja yksi kuudesosa näistä meidän asiakkaista ilmoitti, että he tarvitsevat apua tietokoneen, älylaitteiden ja netin käytössä. Mä väitän, että luku on suurempi, koska aika moni heistä ilmoitti myös, että he tarvitsevat sosiaali- ja terveysalan palveluohjausta, he tarvitsevat velkaneuvontaa, vertaistukea ja vapaa-ajan sisältöä. Jos heillä olisi ollut se käsitys, että nämä kaikki asiat voitaisiin toteuttaa myös tietotekniikan avulla, niin mä uskoisin, että tuo luku olisi suurempi. Ja koska olen tämmöinen, niin kun haluan parantaa maailman digitalisaation avulla, niin rupesin miettimään, että mitä mä teen. Millä mä saan nämä kaikki asiakkaat tähän digikelkkaan mukaan. Asiakkaat, jotka on siis päihdeongelmaisia, mielenterveyshaasteita ja asunnottomuustaustaisia. Ja totesin, että vaikka mä olisin kuinka haka innostamaan ja vaikka mä kuinka kykenisin tähän, niin mä en pysty tekemään sitä yksin. Mun tarvii tehdä jotain muuta. Ja nopeasti kerron vaan sen verran, että vieraskodilla kun lähdin kokeilemaan tätä, niin me tehtiin pop-up digineuvontaa, me tehtiin ihan ryhmiä, missä meillä oli teemoja. Valokuvien otto, Irmelitädin yhteystietojen etsintä. Meillä oli semmoinen tähtikartasto-ohjelma, me saatiin digikylleiltä vinkkiä, että kun lataa ohjelman ja sitten osoittaa sen taivaalle sen puhelimen näin ja kattelee, niin sä näet, että miten siellä kiertää otavat ja isot karhut ja mitä näitä nyt on. Ja se oli itse asiassa hirveän iso hitti. Sitten oli yksilöohjauksia, eli asiakkaalla oli joku tietty tarve. Hän haluaa sähköpostin tai haluaa kannasta katsoa omat tietonsa ja muut. Ja näitä kolmea tapaa kokeiltiin. Ja tuloksia me saatiin. Esimerkkinä se, että jos mietitään tälleen vähän laajemmin, niin päihteiden käytössä tapahtui muutosta. Mun asiakas ilmoitti mulle, että enpä viittinyt riipasta niin hirveitä lärvejä eilen, koska toivoisin, että tänään katsottaisiin se sähköposti. Eli pieni asia, iso muutos. Flunssa kiusaa, pahoittelen. No sitten siihen Market-verkostoon. Eli kun totesin, että en tee tätä yksin millään, niin rupesin etsiä verkostoa, mihin mä kuuluisin. Ja mä en löytänyt sitä. Mä löysin ikäteknologiainstituuttia, mä löysin montaa erilaista verkostoa, johon liittyä, ja joka paikkaan mä menin huutamaan sitä samaa, mitä mä oon kälättänyt tänään. Entäs ne, kenellä ei ole varaa? Entäs ne, kenellä ei ole puhelinta? Entäs ne, kenellä on päihdeongelma? Entäs ne, jotka asuu keskuspuistossa teltassa? Missä puhutaan tästä? Vähävaraisista ikäihmisistä. Eli siellä on sellainen iso joukko ihmisiä, mitä ei tunnuttu mainittavan. Perustettiin Market-verkosto yhdessä Kritsin Hard Luck Cafeen kanssa, eli missä on rikostaustaisia vankilasta vapautuneita. Ja sitten ruvettiin miettimään, että miten tämä homma etenee. Me tarvitaan tähän luiden ympärille lihaa ja ruvettiin toimimaan. Anteeksi, kiitos. Market-verkosto perustettiin syyskuun lopulla. Me otettiin alusta asti asiakkaat mukaan sinne. Me kysyttiin, että puhutaanko me aivan hebreaa? Ymmärrättekö, mistä me puhutaan? Mitä te haluatte? Miten tämä etenee? Ja laajemmalle verkostolle päästiin aloittaa sitten tuosta loppuvuodesta 2018. Viime vuonna vedettiin ensimmäinen koko päivän seminaari, mikä oli aivan uskomaton. Siitä löytyy itse edelleenkin tallenteet sininauhaliitto.fi ja sitten sieltä kuuluuko digi vain hyväosaiselle, niin sieltä löytyy linkki, jos kiinnostaa katsoa. Ja
Tuon seminaarin jälkeen meidän jäsenistö, mikä on korrekti sana, possahti. Me saatiin mukaan Kelaa, me saatiin mukaan apua. Meillä oli jo erilaiset oppijat siellä. Me saatiin tosi monta erilaista tahoa mukaan yhdessä miettimään, että miten me voidaan edistää näiden marginaalissa elävien ihmisten digitaitoja. Meidän tehtävä on vaikuttaa, ja koska rakastan positiivista tämmöistä provokaatiota, niin meidän tehtävä on myös vaatia. Me saatetaan vähän tömistellä jalkaa ja kiukutella siitä, että miksi tätä asiaa ei ole mietitty, miksi sitä ei ole hoidettu. Mutta me kehitetään myös yhdessä. Eli jokainen voi tullessaan tuoda sinne verkostoon asian, jota pitää yhdessä miettiä. Me lähdetään ratkaisemaan se yhdessä. Miksi? No kuten aikaisemmin puhuttiin tuossa, niin ei älylaite ole tänään enää luksusta. Se on välttämättömyys. Aikaa harva meistä menee enää sinne Nordeaan, painaa nappia ja odottaa 2 tuntia, että olisiko sillä virkailijalla nyt millään aikaa. Ja tässähän se työpäivä menee, kun odottelee näitä pankkipalveluita. Ei. Me avataan kaikki se puhelin, me mennään nettipankkiin, me maksetaan lasku, se on hoidettu. Eli moni näistä palveluista, mitä me käytetään, niin ei ne ole luksuspalveluita, ne on arkipalveluita. Terveydenhoitoa, päivittäistä asiointia. Ja älypuhelimessa yhden napin takana sulla on kaikki. Siinä vaiheessa, kun meillä oli tämmöinen vaihe Suomessa, että meille tuli paljon kriisialueilta ihmisiä Suomeen, niin ruvettiin kritisoimaan, että näillä kavereilla on älylaitteet mukana, että mitä ihmettä, että sieltä ne tulee hädän keskeltä ja niillä on älypuhelimet. Mitä te tekisitte, jos teidän torppa syttyy tuleen ja nyt täytyy lähteä lujaa? Te otatte sen puhelimen mukaan. Siellä on sun vakuutustiedot, lastenkuvat, bussiliput, mitä kaikkea. Se puhelin on nykyään sun elinehto. Ja tuossa olikin juuri se, että virastothan täällä on nykyään kaikki sen älylaitteen takana. Yhteiskehittämisestä tosi nopeasti, eli Margit-verkoston kanssa ollaan tullut siihen tulokseen, että me ollaan kliseisiä, mutta me kyetään paljon paremmin, kun meitä on iso porukka kasassa. Siellä kun minä hilluin ja huudan, että nyt me tarvitaan asunnottomille älypuhelimet, niin ei kuule, tulos ei ole hirveän kattava. Me tarvitaan siihen porukkaa ympärille. Järjestetään tapahtumia, seminaareja, mielipidekirjoituksia. Meiltä kysytään konsultaatioita, me käydään kylässä, paikoissa, puhumassa ja ihmettelemässä. Innokylään, menkää katsomaan, Margit-verkosto on mallinnettu ja arvioitu. En kerkeä kertomaan tuota kaikkea, on niin paljon asiaa, mutta siis hyvin selkeästi tässä on tulevaisuus. Kaikille kuuluu saavutettava digi, kaikille kuuluu ne laitteet, kaikille kuuluu ne yhteydet. Ja joka tapauksessa se ihminen tulee aina ensin. Ne ei ole vain, me ei digitalisoida asioita, vaan kyse on siitä nimenomaan, että me tehdään sähköisiä palveluita. Me olemme rakentamassa palveluita, emme digitalisaatiota. Kiitos. Sieltä kaikki mahdolliset yhteystiedot joka vempeleessä. Paitsi TikTok. En tykkää laulaa. Kiitos. Kiitoksia. Voit vetää vähän henkeä välille. Mä tuossa jäin miettimään, että lähtökohtakysymys oli se, että kuuluuko digi vain hyväosaisille ja siinä vaarassa jäädä porukkaa syrjään tästä kehityksestä, niin jos ajattelee, että tässä alkaa itse olla niin kuin oma pankkivirkailija, matkatoimistovirkailija ja vakuutusvirkailija ja poliisi ja kohta ehkä oma terveydenhoitaja ja mitä kaikkea niin kuin tämän digilaitteen käytön myötä. Niin jos me saadaan nämä hyvin käyttöön nämä palvelut sitten myös näille porukoille, jotka on aika lailla syrjässä, niin voiko se oikeastaan voimaannuttaa sitten heitä? Kyllä, siis mä väitän ihan röyhkeästi ja ilman mitään muuta kuin vahvaa empiiriaa, että se, että ihminen pystyy ihan aidosti vaikuttamaan ympäristöönsä, hän pystyy olla osallinen omasta päätöksenteostaan, niin mikä sitten, jos se ei olisi se voimaannuttava asia? Sitä kannattaa tavoitella. Onko yleisössä tässä kohti kysymyksiä, kommentteja tästä puheenvuorosta? Tuolla reunassa on. Löytyy yksi ainakin. Päivi Rastas Lähi-Tapiolasta. Kysyisin, että sattui mennä ohi, vai ehkä sanoitkin, mutta että mitä te olette saaneet aikaan tässä? Teillä on hieno porukka kasassa ja olisi kiva kuulla vähän niitä tuloksia. Margit-verkostolla vai? Joo. Joo.
Me ollaan esimerkiksi puututtu siihen, kun posterestantteja yritettiin iloisesti vääntää maksulliseksi, eli asunnottomille ihmisille ei olisi enää mahdollisuutta vastaanottaa omia postejansa, niin Market-verkoston ollaan puututtu siihen, eli jos mä mietit asiakasta, joka tarvii pankkipalvelut, jotain dokumentteja, ja jotta hän ne saa, niin hänen pitää ensin mennä sinne sossuun, että hän saa jotain, jotta hän saa henkkarit, jotta hän pääsee sinne pankkiin. Ja sitten tulee postissa tunnukset, niin jos hän joutuisi maksamaan siitä, että hän käy hakemaan ne tunnukset sieltä, niin se ei ole ok. Eli oltiin osana siinä nostamassa ääntä sen eteen, että posterestanttipalvelut täytyvät olla maksuttomia. Ollaan yhdessä ideoitu sitä, että minkälainen vahva sähköinen tunnistautuminen esimerkiksi sopisi meidän asiakkaille, jolla tavarat ei aina pysy matkassa mukana. Tähän mennessä me ollaan saatu lähinnä siitä hirveän hyvät naurut eikä mitään tulosta, mutta sitä ollaan pohdittu. Ja sitten ehkä suurimpana saavutuksena on se, että me lähdettiin rakentamaan tämmöistä unelmien digihanketta meidän koko verkoston voimin. Ja tässä uuden digihankkeen projektipäällikkönä niin tätä hanketta nyt sitten startataan. Eli verkosto on ollut mukana suunnittelemassa sitä. Hatusta vedettynä tällainen kanssa saat kyllä lisää niitä tuloksia, laita viestiä. Hyvä. Eli yhteyttä voi ottaa tämänkin jälkeen. Kiitoksia. Siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Eli yksi osa tai näkökulma tähän meidän digiarkeen on se, että siinä kertyy valtavasti kaikenlaista tietoa, jota voidaan sitten hyödyntää monissa tarkoituksissa myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Ja siitä meille tulee kertomaan THL:n erikoisasiantuntija Tiina Ylöstalo. Tiina esitys perustuu Puhti-hankkeen kokemuksiin ja yritetään, jos saadaan toimimaan nyt tämä mikki Tiinalle, mutta ota aikasi. Ole hyvä, Tiina. No niin, nyt? Yes, hyvä. Mä voin laittaa sen tuossa. Pidän sen täällä, niin ei tarvitse. Pieni hetki vielä. No joo, ehkä se pysyy siinä, ei hirveästi liiku. Eli moi vaan kaikille. Olen tosiaan Tiina Ylöstalo täältä THL:stä. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksiköstä, ja tuun tässä esityksessä kertomaan viime vuonna startannutta Puhti-hankkeen alkutaipaleen kokemuksia vähän erilaisesta näkökulmasta, mitä tässä nyt ollaan puhuttu. Eli meidän Puhti-hankkeen lopputuotos on tämmöinen sovellus, taikka puhun ehkä interaktiivisesta raportointinäkymästä kunnan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tiimille, eli sitä tullaan käyttämään siis kunnan työntekijät tai kunnan suunnittelijat, ei niinkään sitten yksilö, niin kuin tässä nyt ollaan paljon näitä digipalveluita puhuttu tämän päivän aikana. Eli mistä tämä puhti-lyhenne tulee, niin se on palvelujärjestelmän ulkopuolelta kertyvän tiedon hyödyntäminen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtamisessa. Ja hanke tosiaan yrittääkin vastata esitykseni kysymykseen, eli onko arjessa kertyvän tiedon käyttö hyödynnettävissä kunnan ja hyvinvoinnin terveyden edistämistyössä. Ja meillähän arjessa kertyy ihan valtavat määrät tietoa, mitä tästä tiedosta me voitaisiin hyödyntää siellä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyössä. Esimerkiksi päivittäinhän kertyy meidän kulutuksesta paljon tietoa, mitä elintarvikkeita me ostetaan ruokakaupoissa. No, monissa sovelluksissa tosiaan kertyy kaiken näköistä tietoa. Itsellä ainakin on älykello, niin tästä älykello ottaa vaikka mitä tietoa itsestä. Ja totta kai on jo olemassa paljon avointa tietoa asuinalueiden kaiken näköistä hyvinvointiin liittyvistä indikaattoreista. Eli kaikkia näitä tietoja yhdistämällä niin saadaan jo aika tarkka käsitys alueesta sekä alueen hyvinvoinnista. No, tosiaan tämän hankkeen ensisijainen tavoite on tutkia näitä uusia tietolähteiden hyödyntämismahdollisuuksia terveyden ja
hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta. Ja hankkeessa käytettävien tietolähteiden avoilla on tavoite saada ajantasaista tietoa väestön hyvinvoinnin ja terveyshaasteista ihan paikkakohtaisesti. Ja tämä arjesta kertyvä tieto, mitä tässä hankkeessa tullaan käyttämään, niin mahdollisesti myös täydentää näistä palvelujärjestelyistä, kyselyistä, tutkimuksista kertyvää tietopohjaa. Tavoittaa myös niitä ryhmiä, joita ei tavoiteta näillä kyseisillä tiedonkeruumenetelmillä. Ja tässä hankkeessa tosiaan tullaan tekemään tämmöinen raportointinäkymä, joka tulee kunnan suunnittelijoille ja päättäjien käyttöön. Ja tämän työkalun avulla on sitten mahdollista nähdä näitä kunnan asuinalueiden ajankohtaisia hyvinvointi- ja terveyshaasteita. No, meillä tämä hanke on vuoden mittainen pilottihanke, mikä toteutetaan Tampereella. Ja tämä sisältää siis tiedonkeruusta ihan tänne sitten tämän dashboardin raportointinäkymän muodostamiseen, eli tämän kyseisen sovelluksen muodostamiseen. Ja valitsimme tämän hankkeen teemaksi nuorten syrjäytymisen. Ja tähän teemaan liittyviä ilmiöitä tullaan tosiaan tarkastelemaan näistä aineistoista. No, mitä nämä meidän tietolähteet on tässä hankkeessa, niin ollaan yritetty tähän hankkeeseen saada kaikkia niin kuin hyvin erilaisia tietolähteitä. Käytämme S-ryhmän toimipisteiden päivittäistarpeen myyntitietoja, eli meillä on kaikkien Pirkanmaan myymälöiden päivittäiskohtaiset myyntitiedot tuotteista viime vuoden toukokuusta lähtien. Ja vähän toisen tyyppinen tieto tässä hankkeessa, niin käytetään harraste- ja kilpalisenssien lukumääriä alueittain, jotka ollaan saatu Suomen olympiakomitealta, Suomi Sport-palvelusta sekä sitten pallo- ja voimisteluliitolta. Eli tämä Suomi Sport-palvelu, niin sitä melkein lähes kaikki Suomen lajiliitot käyttää. Toki just nämä kaksi isompaa, voimisteluliitto ja palloliitto, heillä on omat lisenssipalvelujärjestelmät. Eli me tullaan täydentämään näitä Suomi Sport-tietoja näiden tilastotiedoilla. No, tullaan myös tässä hankkeessa käyttämään näitä somesta kertyvää tietoa, mitä koko ajan jatkuvasti aika valtavalla määrällä sinne tulee keskustelupalstoille sekä sitten ihan Instagramiin ja Facebookiin ynnä muihin, Twitteriin. Käytämme tämmöistä futusome-palvelua tämän someaineiston tiedonkeruussa. Sitten tullaan myös käyttämään piiloverkoissa kertyvää aineistoa, eli niin sanotusta torverkoista. Ja ollaan myös keskustelua käyty Mieli ry kanssa sekaisin chat-aineiston mahdollisesta käytöstä, ja sitä ehkä tullaan myöhemmin käyttämään tässä hankkeessa. Ja totta kai näiden datalähteiden lisäksi niin käytetään jo saatavilla olevaa avointa paikkatietoa alueista. No, tässä kuvassa on kuvattu, että miten me tässä hankkeessa edetään. Me ollaan oikeastaan kaikki stepit jo vähän käyty läpi. Läpi ollaan jo sitä sovellusta tai työkaluakin hahmoteltu, mikä tulisi sinne kunnan käytettävään käyttöön. Viime vuonna, kun hanke lähti, niin ollaan oltu paljon yhteydessä eri yrityksiä ja järjestöjen kanssa. Nyt ne yritykset ja järjestöt, jotka on lähtenyt meidän mukaan, niin ollaan sopimukset tehty ja viime vuoden lopulla saatiin jo ensimmäisiä aineistoja. Ja nämä meidän aineistot on tosi massiivisia, varsinkin koska meillä on se tekstiaineisto, plus vielä tämä S-ryhmän myyntitiedot on tosi massiivisia, eli voidaan puhua ihan big datasta. Meidän S-ryhmän myyntitiedot, niin yhden kuukauden myyntitiedon, niin siihen menee 7 miljoonaa riviä. Eli tarvitaan aika paljon laskentatehoakin siltä tietokoneelta, ja tullaan käyttäänkin CSC:n virtuaalikoneita näiden analyysien tekemiseen. No, lopulta sitten, kun me ollaan saatu nämä analyysit tehtyä lopulliseen muotoon, niin me sitten tehdään näistä analyysien tuloksista niin tämmöinen raportointinäkymä Tampereen kaupungin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tiimin käytettäväksi, ja sitten sitä jatkuvasti päivitetään, kun meidän aineistotkin päivittyy. Ja ollaan tätä työkalua jo vähän suunniteltu ja tehty. Tuun näyttää nyt seuraavaksi tätä interaktion raportoinnin
työkalu, mitä me ollaan hahmoteltu. Ja se on vielä hyvin kesken, mutta kerkeenköhämättä viimeistä. Mulla oli tässä muutamia mitä mä ite kysymyksiä, mitä mulla herähty näistä ensimmäisistä aiheista, mutta näistä varmaan ei sen enempää, että keritään keskustelemaan. Vai onko meillä kuinka paljon aikaa? Kiitos. Yes, kiitoksia. Joo. Se oli sun niitä, jätetään tämä kalvo näkyville, se toimii hyvin johdatuksena kysymyksille ja keskustelulle tässä. Mä jäin miettimään sitä, että kun nyt on saatavilla niin kuin uudella tavalla tietoa ja aika tarkasti ja kiinnostavaa tietoa alueelta, niin synnyttääkö se jotain niin kuin uudenlaisia hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimia, mitä ei vielä ehkä ole ollut? Onko sellaista ollut nähtävissä? No itse asiassa ei vielä, koska tämä ei ole vielä Tampereen kaupungin käytössä, että varmasti sitten kun lähdetään kunnolla, me ollaan tehty ja suunniteltu tätä, että nyt tässä alkuvuodessa voidaan saada ensimmäiset versiot sinne Tampereen kaupungin hyvinvointitiimiin, niin varmasti sieltä kautta sitten lähtee just näitä ideoita. Joo, eli ollaan niin alussa. Ollaan sitten niin toinen niin asia, alussa. Mikä tuli mieleen, niin onko sitten pitkällä aikavälillä tavoite, että tämmöinen työkalu on niin kuin useissa kunnissa tai kaikkialla käytössä, vai millainen ajatus teillä on? Mahdollisesti, eli tämä pilotti nyt kertoo sen, että onko näistä tiedoista hyötyä, ja tämähän on myös, että me saadaan koko ajan ihan täysin tämän päivässä tietoa, ei tarvitse odottaa tiedonkeruuta tai muuta, varsinkin näistä somedatoista ja torverkostoista, että saa nähdä, ne olisi ainakin semmoisia, mitä varmasti isoissa kaupungeissa olisi hyödyllistä käyttää. Joo, oliko sulla näistä vielä jotain, mitä olisit halunnut nostaa esille, no, mitä näytit oikeastaan tässä diassa? Onko yleisössä herännyt tästä aiheesta kysymystä, kommenttia siellä? No, Tapani Piha, kysyisin, että voiko elintarvikkeiden myyntitiedoista päätellä kuntalaisten identiteettiä? Eli miten te olette käsitelleet tätä tietosuoja-asetusta? Eli nämä meidän S-ryhmän, tai mitä me ollaan saatu, niin ne on ihan toimipisteiden myyntitietoja. Ne ei ole kuluttajan tietoja. Eli ne on toimipisteiden myyntitietoja, jotka on niin kuin aggregoitua dataa. Eli ei voi, eli kulutusdataa meillä ei ole, eikä pointtina on se, että me ei tulla käyttämään mitään henkilötä, vaan alueellista ja tässä tilanteessa toimipaikkoja. Ja toinen kysymys. Joo, kiitos. Mietin, että mitä tietoja tällä hetkellä kunnassa käytetään, kun mietitään niitä nuorten syrjäytymistä, niin kyllähän se on ne niin kuin jatko-opinnoissa olevat tai työllistyneet nuoret, niin oletteko te ajatellut yhdistää esimerkiksi oppilaitostietoja tai oppilaitosten poissaolotietoja tai muuta sen tyyppistä dataa? Ei itse asiassa vielä, mutta tuosta ollaan puhuttu, että kyllä ja meillä on tämä liikunta-aspekti tässä, niin ollaan puhuttu myös, että muu mittauksia tai muita kouluterveyskyselyn aluetta ei voisi katsoa, mutta ei vielä, mahdollisesti myöhemmässä vaiheessa. Hyvä, tässä vaiheessa kiitetään Tiinaa esityksestä. Kiitos. Ja oikeastaan saman tien kiitetään kaikkia päivän puhujia hienoista esityksistä ja yleisöä aktiivisesta osallistumisesta ja Sokra-tiimiä tilaisuuden järjestelyistä. Ja esitykset tulee saataville teille. Kerrotko sä Salla tarkemmin, kuinka se on ajateltu hoitaa? Jees, eli lähdetään teille sähköpostilla nämä tilaisuuden esitykset ja ne esitykset, jotka ovat saavutettavia tämän uuden EU-direktiivin mukaan, niin ne tulee sitten myös verkkosivuille saataville. Ja tosiaan tämä seminaarin videotallenne on semmoisen parisen viikkoa nähtävillä verkossa ja saatte myös siihen sitten linkin sähköpostilla tai löydätte sen sieltä tapahtuman verkkosivulta. Ja pistäkää tosiaan THL:n ja Sokran somekanavat seurantaan ja voitte seurata myös Sokran tekemää työtä osoitteessa thl.fi/sokra. Meillä on tulossa kiinnostavia osallisuuteen liittyviä julkaisuja tänä vuonna. Hyvä, kiitos Salla. Mutta nyt päätetään tilaisuus ja meillä on tilaisuuden jälkeen vielä mahdollisuus verkostoitua tuossa salin ulkopuolella. Eli ottakaa sieltä kahvia ja rupatelkaa vielä keskenänne. Kiitos kaikille.